Eräs varakas liikemies päättää viedä tyttärensä, joka ei ollut sanonut sanaakaan pienenä, kävelylle puistoon. Se, mikä näytti vain tavalliselta päivältä, muuttuu joksikin poikkeukselliseksi, kun vanhempansa kanssa vaikeuksissa elävä tyttö lähestyy ja alkaa puhua hänelle. Liikemiehen yllätykseksi hänen silmiensä edessä tapahtuu jotain odottamatonta ja uskomatonta. Valtteri Rantanen tarkisti kelloaan 5. kerran alle 10 minuutissa. Kello oli 11:30 lauantai-aamuna ja aurinko alkoi vasta lämmittää kunnolla. Tuttu puisto oli täynnä ihmisiä, kuten joka viikonloppu. Siellä oli perheitä lasten kanssa, pariskuntia juomassa kahvia kioskeilla, pyöräilijöitä kulkemassa varovasti hiekkateillä ja muutama vanhempi herrasmies istumassa, pelaamassa shakkia suurten puiden lähellä olevalla vanhalla pöydällä. Kenelle tahansa se oli tavallinen päivä, teoriassa myös hänelle, mutta se, mitä sisällä tapahtui, oli toinen juttu. Musiikkia. Iisa käveli hänen vierellään pitäen rakasta pehmoleluaan toisessa kädessään. Nukke oli jo likainen, puoliksi rikki, toinen korva irronnut ja vasen silmä roikkui langasta. Musiikkia, mutta se oli ainoa, mitä hän suostui kantamaan. Hän ei puhunut, ei kysynyt kysymyksiä, ei sanonut oliko hänellä kylmä tai nälkä, joskus hän ei edes kääntänyt päätään, jos joku kutsui häntä. Siitä lähtien, kun hänen äitinsä kuoli 5 vuotta sitten, tyttö sammui. Hän kirjaimellisesti lakkasi puhumasta, ikään kuin joku olisi ottanut virran pois päältä. Ja vaikka Valtteri vei hänet lääkäreille, psykologeille, terapioihin, piirustuskursseille ja jopa eläinten kanssa vietettävälle retriitille, mikään ei auttanut. Hän hyväksyi ajan myötä, ettei hänen tyttärensä puhunut. Hän ei edes tiennyt, puhuisiko hän enää koskaan. Puisto oli rutiini, jota he käyttivät terapiana ilman suurta uskoa. He tulivat, musiikkia, kävelivät päämäärättömästi, istuivat tutulla penkillä pyöreän suihkulähteen vieressä ja söivät hieman hedelmää, jonka hän oli tuonut leikattuna kotoa. Sitten, jos sää sen salli, he jäivät katsomaan, kuinka muut lapset leikkivät. Ja siinä kaikki. Iisa ei melkein koskaan liikkunut paikaltaan. Hän katseli ihmisiä kuin he olisivat elokuvahahmoja. Hän tarkkaili. Sen hän teki, aina tarkkaili. Tänä aamuna ei ollut toisin. Valtteri avasi reppunsa, otti vesipullon, avasi sen ja tarjosi sen Iisalle. Tämä ei tehnyt elettäkään, mutta ojensi kätensä ottaakseen sen. Hän joi hitaasti, rauhallisesti. Hän katsoi tyttöä yrittäen löytää jotain, mitä tahansa, mikä antaisi hänelle merkin. Hän ei ollut kuullut tämän nauravan vuosiin. Hän ei ollut kuullut yhtäkään sanaa. Joskus hän unelmoi, että Iisa kutsui häntä isäksi kuten ennen, mutta herätessään kaikki oli ennallaan. Hiljaisuus. Hän sulki silmänsä muutamaksi sekunniksi yrittäen olla ajattelematta liikaa, kun hän tunsi läsnäolon lähellä. Avatessaan silmänsä hän näki tytön seisovan heidän edessään. Musiikkia. Tämän kasvot olivat maan likaiset, vaatteet kuluneet ja hiukset takussa, ikään kuin hän ei olisi kampannut niitä viikkoihin. Silti hänessä oli jotain, mikä kiinnitti huomion. Hänen suuret silmänsä, itsevarma hymynsä ja suora tapa, jolla hän katsoi Iisaa ilman pelkoa, ilman häpeää. Hei, tyttö sanoi. Valtteri katsoi häntä yllättyneenä. Kukaan ei yleensä lähestynyt heitä, ei hänen takiaan, musiikkia vaan Iisan takia. Tämä oli aina niin sulkeutunut, että lapset lähtivät nopeasti, ikään kuin he olisivat tunteneet, ettei kaikki ollut kunnossa. Haluatko leikkiä kanssani? Tyttö kysyi suoraan Iisalta. Reaktiot olivat kuten aina. Ei mitään. Musiikkia. Iisa katsoi häntä, mutta ei sanonut mitään. Hän puristi pehmoleluaan tiukemmin ja laski katseensa. Tyttö ei lähtenyt. Sen sijaan hän istuutui Iisan viereen penkille, kuin he olisivat olleet ystäviä koko elämänsä. Valtteri harkitsi puuttumista, jotain sanomista, selittämistä, ettei hänen tyttärensä puhunut, mutta jokin pidätteli häntä. Siinä tytön käyttäytymisessä oli jotain erilaista. Hän ei pelännyt, ei ollut epämukava, ei pilkannut. Minun nukkeni meni rikki, tyttö sanoi yhtäkkiä nostaen kätensä näyttääkseen vanhaa rätinukkea, jonka pää roikkui. Musiikkia. Se putosi puusta, eikä se toimi enää, mutta rakastan sitä silti. Se on ainoa, mikä minulla on. Iisa käänsi päätään ja katsoi nukkea, vain sen. Mutta Valtterille se oli kuin kukan aukeamista ensimmäistä kertaa. Hän kiinnitti huomiota. Minun äitini sanoo, että joskus rikkinäisetkin asiat ovat hyödyllisiä, tyttö jatkoi. Hän sanoo, että vaikka ne olisivat rumia, jos niitä musiikkia rakastaa, ne ovat hyvin arvokkaita.
Tyttö otti taskustaan jotain, punaisen langan, joka oli kietoutunut hänen sormiinsa, ja alkoi varovasti sitoa sitä nukensa kaulaan musiikkia kuin korjaisi sitä. Iisa tarkkaili jokaista liikettä. Valtteri ei tiennyt, pitäisikö liikkua vai pysyä paikoillaan. Hän tunsi olevansa todistamassa jotain tärkeää, mutta ei ymmärtänyt. Sinun nimesi on Iisa, eikö niin? Tyttö kysyi katsomatta häntä jatkaessaan tehtäväänsä. Iisa ei vastannut. Sisällään Valtteri tiesi jo, mitä tapahtuisi. Ei mitään, hiljaisuus. Mutta sitten se tapahtui. Kyllä, Iisa sanoi hyvin hiljaa. Valtteri jähmettyi. Hän luuli kuvitelleensa sen. Hänen sydämensä löi niin nopeasti, että hetken hän luuli pyörtyvänsä. Tyttö ei hätkähtänyt. Ikään kuin mitään ei olisi tapahtunut, hän jatkoi nukensa sitomista. Mikä kaunis nimi, musiikkia, hän sanoi. Minä olen Lumi. Iisa katsoi häntä tiukasti. Hänen ilmeensä oli muuttunut. Hänen silmissään oli jotain uutta. Valtteri ei voinut uskoa sitä. Hän kumartui hitaasti Iisan eteen. Iisa, hän mutisi kykenemättä hillitsemään tunteitaan. Tämä ei katsonut häntä, mutta puhui uudelleen. Saanko halata sitä? Musiikkia, hän kysyi osoittaen Lumin nukkea. Lumi nyökkäsi ja antoi sen hänelle. Iisa halasi sitä varovasti, musiikkia, kuin se olisi ollut lasia. Hän sulki silmänsä ja hymyili. Valtteri ei tiennyt, pitäisikö nauraa, itkeä vai huutaa. Hänen silmänsä olivat täynnä kyyneleitä, musiikkia, mutta hän ei halunnut säikäyttää heitä. Hän vain katsoi heitä liikkumatta, sanomatta mitään muuta. Hänen tyttärensä oli puhunut, ja kaikki oli alkanut tuntemattomasta tytöstä, musiikkia likaisesta, paljasjalkaisesta, joka asui ties missä ja joka oli juuri kertonut maailmalle tietämättään, että kaikki voi muuttua sekunnissa. Ihmiset kävelivät edelleen puistossa, myyjät huusivat tarjouksia, lapset juoksivat, koirat haukkuivat, kaikki oli ennallaan. Mutta Valtterille ja hänen tyttärelleen se päivä oli jo toinen tarina, joka oli vasta alkamassa. Kurkun selvittämistä. Valtteri ei voinut lakata katsomasta tytärtään. Koko matkan takaisin kotiin hän oli hiljaa, mutta tällä kertaa toisesta syystä. He kävelivät käsi kädessä, kuten he eivät olleet tehneet vuosiin. Iisa käveli rauhallisesti, pehmolelu toisessa kädessään ja Lumin rikkinäinen nukke toisessa. Silloin tällöin hän kääntyi katsomaan sitä, ikään kuin hänen olisi pitänyt varmistaa, että se oli edelleen siellä, että se oli todella tapahtunut, ettei hän ollut kuvitellut sitä. Nämä sanat kaikuvat edelleen hänen päässään. Kyllä, saanko halata sitä? 2 lausetta, jotka kenelle tahansa olisivat normaaleja, mutta hänelle ne olivat kuin ihmeen kuulemista. 5 vuoden ajan Iisan suusta oli tullut vain hengityksiä, hiljaisia huokauksia ja hiljaisuutta. Ja yhtäkkiä kaikki muuttui tuntemattoman tytön ansiosta, joka ilmestyi paikalle ikään kuin olisi tiennyt tarkalleen, mihin aikaan ja mihin paikkaan tulla. Sinä iltana Iisa ei halunnut nukkua yksin. Hän vei molemmat nukensa sänkyyn ja pyysi Valtteria jäämään hänen kanssaan, kunnes hän sulki silmänsä. Valtteri istui sängyn reunalla sanomatta sanaakaan, vain musiikkia katsellen häntä silittäen hänen hiuksiaan, ymmärtämättä mitään. Hän oli uupunut, mutta ei halunnut räpäyttää silmiään peläten menettävänsä sen hetken, ikään kuin kaikki olisi unta, joka voisi hajota milloin tahansa. Musiikkia, kun Iisa nukahti, Valtteri meni keittiöön ja kaatoi itselleen kahvia, vaikka oli jo myöhä. Hän istui pöydän ääressä ja jäi sinne valot sammutettuina miettimään kaikkea. Kuka se tyttö oli? Miksi hänen tyttärensä oli puhunut juuri hänelle? Musiikkia. Mitä sillä oli tekemistä? Hän ei ymmärtänyt, mutta ei voinut myöskään jättää asiaa sikseen. Hän menisi puistoon seuraavana päivänä ehdottomasti, ja niin hän tekikin. Hän heräsi aikaisemmin kuin tavallisesti, musiikkia valmisteli hedelmiä, pakkasi vesipulloja ja pukeutui kiireesti. Musiikkia. Iisa oli huoneessaan istumassa ikkunan ääressä ja katselemassa kadulle. Kun Valtteri kysyi, halusiko hän palata puistoon, hän vain nyökkäsi pienellä hymyllä. Hän yritti olla innostumatta liikaa. Hän pysyi rauhallisena ulospäin, vaikka sisällään hän kuvitteli jo kaikenlaista. Entä jos tyttö ei palaisi? Entä jos se oli vain sattumaa? Entä jos kaikki palasi entiselleen, mutta ei Lumi oli jo siellä heidän saapuessaan? Hän istui samalla penkillä syöden vanhaa pullaa, jonka hän oli ottanut rypistyneestä muovipussista. Kun hän näki Iisan, hän nousi nopeasti, hymyili ja juoksi tätä kohti. He eivät tervehtineet kuten aikuiset. Musiikkia, eivät kätelleet, eivät halanneet. He vain katsoivat toisiaan
ja alkoivat kävellä yhdessä sanomatta mitään Valtterille. Hän jäi seisomaan muutamaksi sekunniksi tietämättä, mitä tehdä. Sitten hän istuutui penkille, josta hän näki heidät kaukaa. He leikkivät, kävelivät edestakaisin, näyttelivät toisilleen nukkejaan. Lumi keräsi pikkukiviä maasta ja asetteli ne riviin, kun ne olisivat jalokiviä, kun taas Iisa auttoi häntä etsimään kirkkaimpia. Valtteri ei voinut uskoa näkemäänsä. Hänen tyttärensä leikki, hänen tyttärensä nauroi, hänen tyttärensä oli elossa uudelleen. Jonkin ajan kuluttua tytöt palasivat. Lumin kengät olivat rikki, varpaat melkein pilkistivät edestä. Hänen vaatteensa olivat kuivan mudan tahrimat, ja hänen hartioillaan roikkuvassa paidassa oli iso reikä selässä, mutta hän ei valittanut. Hän hymyili, ikään kuin mikään siitä ei olisi haitannut häntä. Kun he istuivat hänen viereensä, Lumi otti pussistaan jotain muuta, puretun omenan, joka oli kääritty lautasliinaan. Hän tarjosi sen Iisalle, joka otti sen sanomatta mitään, poisti puretun osan sormillaan ja alkoi syödä sitä hitaasti. Valtteri halusi puuttua asiaan, tarjota heille toisen, puhtaan, musiikkia uuden, mutta hän ei uskaltanut. Hän ymmärsi, että se hetki oli heidän. Missä asut? Hän kysyi Lumilta. Tämä katsoi häntä pelkäämättä. Musiikkia, täällä puistossa. Kenen kanssa? Äitini kanssa. Entä isäsi? Hän kuoli. Musiikkia. Tapa, jolla hän sen sanoi niin suoraan niin mutkattomasti, jätti Valtterin sanattomaksi. Hän ei tiennyt, pitäisikö kysyä lisää vai jättää asia siihen. Lumi vaihtoi nopeasti aihetta. Hän alkoi puhua valtavasta puusta, johon hän joskus piiloutui sateella. Hän sanoi Iisalle, että opettaisi tämän kiipeämään siihen, jos tämä halusi. Iisa nyökkäsi innoissaan. Musiikkia. Valtteri tunsi ontoa tunteen vatsassaan. Jokin hänen sisällään kertoi hänelle, ettei tämä voinut jäädä tähän, että hänen oli saatava tietää lisää. Sinä päivänä, kun he olivat leikkineet melkein 2 tuntia, Lumi hyvänvdous, vaan sanoi, että hänen oli mentävä. Iisa pyysi häntä jäämään vielä, mutta tämä viittasi kädellä ja juoksi pois. Valtteri otti tyttärensä ja he menivät kotiin, mutta jokin ei jättänyt häntä rauhaan. Tämä tyttö oli erilainen. Ei ollut kyse vain siitä, että hän piti hänestä. Se oli jotain muuta, tunne, jota hän ei voinut selittää. Hän päätti, että seuraavana päivänä hän palaisi puistoon, vaikka Iisa ei haluaisikaan. Hänen oli löydettävä se tyttö uudelleen. Sinä iltana Iisa puhui illallisella ensimmäistä kertaa vuosiin. Hän ei sanonut paljoa, vain kysyi, voisivatko he viedä lisää hedelmiä puistoon. Hän sanoi, että Lumi piti kovasti vesimelonista. Musiikkia. Valtteri pystyi tuskin nielemään suupalansa. Hän nyökkäsi pyyhkien kyyneleitään huomaamatta, kuin kaikki 5 vuoden aikana kertynyt tuska olisi alkanut purkautua kerralla, ilman ennakkovaroitusta. Seuraavana aamuna Lumi ei ilmestynyt. He odottivat melkein 2 tuntia. Valtteri nousi useita kertoja katsomaan ympärilleen, kysyi ruokakioskeilta, etsi kauempana olevilta penkeiltä. Ei mitään. Iisa pysyi paikallaan katse maassa. Hänen kasvoiltaan ei näkynyt vihaa tai surua, mutta hänen silmänsä olivat jälleen sammuneet. Valtteri päätti, ettei hän voinut jäädä toimettomaksi. Seuraavana päivänä hän palaisi yksin, ilman tytärtään, ja jatkaisi etsintöjä. Ja niin hän teki. Hän tarkisti kaikki puiston kolkat. Hän käveli kauimmille alueille, missä oli kodittomien ryhmiä, musiikkia, asunnottomia lapsia, katumyyjiä, jotka nukkuivat puiden alla tai improvisoiduissa suojissa. Melkein tunnin kuluttua hän näki hänet. Hän istui maassa peiton alla nuoren naisen vieressä, joka näytti nukkuvan. Lumi katsoi häntä eikä näyttänyt yllättyneeltä. Hän nousi varovasti ja käveli häntä kohti. Mitä sinä teet täällä? Hän kysyi rauhallisesti. Minä etsin sinua. Miksi? Koska tyttäreni pitää sinusta kovasti ja koska sinä sait hänet puhumaan. Lumi katsoi häntä muutaman sekunnin ajan. En tehnyt musiikkia mitään, vain puhuin hänelle. Valtteri hengitti syvään, osoitti nukkuvaa naista. Onko hän sinun äitisi? Kyllä. Oletteko kunnossa? Lumi laski katseensa, mutta ei vastannut. Haluatteko tulla kanssani hetkeksi? Vain syömään jotain. Tyttö pudisti päätään. Äiti ei halua, että puhumme kenellekään. Hän suuttuu. Valtteri ymmärsi, ettei hän voinut pakottaa mitään. Hän otti pussillisen leikattuja hedelmiä ja tarjosi sen. Lumi otti sen hymyillen. Kiitos. Tuletteko huomenna puistoon? Kyllä, olemme siellä. Sitten nähdään. Ja hän palasi äitinsä luo, joka alkoi liikkua peiton alla.
Valtteri lähti katsomatta taakseen, musiikkia helpotuksen, pelon ja toivon sekoituksella. Hän ei tiennyt, mitä tarkalleen tapahtui, mutta yhden asian hän tiesi varmasti. Lumin ja Iisan välinen yhteys ei ollut mikä tahansa asia. Se oli jotain, mitä hän ei voinut jättää huomiotta, eikä hän aikonut tehdä niin. Siitä lähtien, kun Valtteri näki Lumin ensimmäisen kerran, hän tunsi jotain outoa kuin pientä piikkiä, joka ei jättänyt häntä rauhaan. Se oli sellainen tunne, jota ei voi selittää, mutta jota ei voi myöskään jättää huomiotta. Hän ei tiennyt, johtuiko se siitä, kuinka Lumi käyttäytyi Iisan kanssa, tavasta, jolla hän puhui, vai hänen katseestaan, ikään kuin hän olisi elänyt enemmän kuin lapsen pitäisi. Hänessä oli jotain, mikä sai hänet ajattelemaan ja paljon, mutta eniten häntä vaivasi lause, jonka Lumi lipsautti vahingossa päiviä aiemmin. Tässä äitini asui nuorena. Hän sanoi sen astuessaan heidän talonsa ikään kuin muistelisi jotain. Valtteri ajatteli, että ehkä se oli mielikuvitusta, että lapset joskus sanovat outoja asioita, mutta epäilys ei jättänyt häntä. Seuraavana lauantaina, kuten oli jo tavaksi tullut, he palasivat puistoon. Lumi oli siellä, odottaen heitä. Hänellä ei ollut samoja vaatteita kuin edellisenä päivänä, mutta ei paljon parempiakaan. Oli selvää, ettei hänellä ollut puhtaita vaihtovaatteita. Silti hänellä oli ehjä hymy ja sama energia kuin aina. Kun hän näki Iisan, hän juoksi tätä kohti ikään kuin he eivät olisi nähneet toisiaan päiviin. He halasivat nopeasti ja alkoivat jutella hiljaa. Nauraen musiikkia Valtteri päätti olla keskeyttämättä heitä. Hän käveli kahvikärryille ja istuutui yhteen lähellä olevista pöydistä, josta hän näki heidät. Musiikkia. Kun tytöt leikkivät, hän otti matkapuhelimensa ja etsi pilvestä vanhoja työntekijätiedostoja. Heidän talonsa oli suuri, ja vuosien ajan heillä oli ollut kotiapulaisia tulemassa ja menemässä. Hän ei muistanut kaikkia nimiä, mutta yksi tuli mieleen, Riina. Musiikkia. Hän oli nuori, tummahiuksinen, voimakkaasilmäinen. Tyttö, joka oli työskennellyt talossa vähän ennen kuin Valtteri tapasi vaimonsa, lähti yhtäkkiä ilman varoitusta. Hänelle kerrottiin, että hän oli joutunut vaikeuksiin. Yksityiskohtia ei koskaan annettu. Hän etsi asiakirjoista ja musiikkia jonkin ajan kuluttua löysi hänet. Riina Nieminen, 18-vuotias palkattaessa, työskenteli 5 kuukautta. Irtisanottiin ilman korvausta, musiikkia, muistiinpanon mukaan asenneongelmien vuoksi. Lähtöpäivä osui samaan aikaan jonkin muun kanssa. Muutamaa päivää ennen kuin Valtteri alkoi seurustella tulevan vaimonsa kanssa. Musiikkia, hän tunsi kylmiä väreitä. Hän ei halunnut kiirehtiä johtopäätöksiin, mutta jokin ei ollut kunnossa. Hän päätti, että hänen oli puhuttava Riinan kanssa. Ei tytön, vaan äidin kanssa, suoraan. Hänen oli saatava tietää, mitä tapahtui. Samana päivänä, kun aurinko alkoi laskea, hän odotti Lumin lähtöä. Hän seurasi etäältä huomaamatta. Hän käveli varovasti hitaasti, irrottamatta katsettaan. Tyttö eteni hiekkatietä pitkin puiston takana. Hän kulki puiden ja pensaden läpi piilotettuun alueeseen, jossa tuskin kukaan kulki. Siellä likaisessa nurkassa 2 muurin välissä oli rikkinäinen penkki, sen päällä harmaa peitto. Riina oli siellä istumassa, silmät kiinni ja pää nojasi seinään. Lumi saapui ja kuiskasi hänelle korvaan. Riina avasi silmänsä ärsyyntyneenä, nousi nopeasti ja halasi häntä. Valtteri piiloutui puun taakse, ei siksi, että hän olisi ollut pelkuri, vaan koska hän ei halunnut, että hänet nähtäisiin yhtäkkiä. Hän odotti muutaman minuutin, sitten lähti kävelemään kädet ylhäällä, jotta hän ei näyttäisi uhalta. En ole tullut häiritsemään, hän sanoi hiljaisella äänellä. Haluan vain puhua. Riina tunnisti hänet heti. Hän jännittyi, seisoi Lumin edessä suojellen tätä. Minulla ei ole mitään puhuttavaa sinun kanssasi, hän vastasi. Valtteri nosti ääntään hieman huutamatta. Musiikkia. Haluan vain ymmärtää, miksi tyttäreni puhui sinun kanssasi. Kysy sitä tyttäreltäsi, ei minun, sanoi Riina vihaisesti. Kurkun selvittämistä. Onko hän sinun tyttäresi? Kyllä. Ja mitä sitten? Valtteri astui askeleen eteenpäin varoen sävyään. Ja miksi hän sanoi tuntevansa, minun taloni? Riina risti kätensä. Musiikkia, lapset keksivät mielellään asioita. Älä tee siitä draamaa. Valtteri hengitti syvään. Lumi ei sanonut mitään. Hän vain katsoi äitiään hermostuneena. Sinä työskentelit minulle vuosia sitten. Ei, musiikkia, vaimollesi, Riina sanoi katkeralla hymyllä. Minä olin jo lähdössä, kun sinä tulit.
Valtteri tunsi, että ilma juuttui hänen rintaansa. Sitten, musiikkia se olit sinä. Kyllä, mutta en ole enää sama. Etkä sinäkään. Valtteri otti toisen askeleen. Haluan vain tietää, onko Lumilla jotain tekemistä kanssani. Riina hyökkäsi hänen kimppuunsa, ei lyönnein vaan kovin sanoin. Luuletko olevasi niin tärkeä, että kaikki pyörii sinun ympärilläsi? Lumi ei tarvitse mitään sinulta. Hän ei tarvitse sinun sääliäsi tai kalliita tavaroitasi. Me olemme kunnossa. Asut penkillä. Riina, musiikkia. Ja mitä sitten? Se ei ole sinun ongelmasi. Valtteri katsoi Lumia. Tyttö katsoi häntä surullisin silmin, mutta ei puhunut. Haluan auttaa, hän sanoi. Sitten Riina vastasi. Jos todella haluat auttaa, älä puutu. Älä kysy enempää. Älä pilaa sitä vähää, mitä meillä on. Valtteri vaikeni, otti muutaman askeleen taaksepäin ja sitten lähti, katsomatta kerran vielä Lumiin, joka pysyi hiljaa. Sinä iltana kotonaan hän lukittautui toimistoon, otti vanhan laatikon asiakirjoja ja valokuvia, kävi kaiken läpi, kirjeitä, kuitteja, musiikkia, palkkalaskelmia, jopa irtonaisia muistiinpanoja. Yhdestä niistä hän löysi vaimonsa käsin kirjoittaman luettelon, työntekijöiden lähtöpäiviä ja siinä se oli, Riina Nieminen, ongelmia raskauden kanssa. Sana jähmetti hänet. Seuraavana päivänä hän palasi puistoon, tällä kertaa Iisan kanssa. Tytöt tapasivat ja juoksivat leikkimään. Valtteri istuutui samalle penkille ja odotti. Tunnin kuluttua hän näki, että Lumilla oli helmikoristeinen rannekoru, sellainen, joita hän lahjoitti perhejuhlissaan vuosia sitten. Hän antoi sen Iisalle. Hän sanoi, että se oli hänen äitinsä, että hänellä oli ollut se siitä lähtien, kun hän asui suuressa talossa. Valtteri ei kestänyt enempää. Hän tiesi, että siinä oli jotain. Hän ei tiennyt tarkalleen mitä, mutta hän aikoi selvittää sen. Lumi ei ollut mikä tahansa tyttö, siitä hän oli varma. Maanantaina aamulla Valtteri ei pystynyt keskittymään mihinkään. Hänellä oli tärkeä kokous ulkomaisen asiakkaan kanssa, ja hän tuskin kuuli, mitä he sanoivat, hänen päänsä oli muualla. Hän ei lakannut ajattelemasta puiston tyttöä, Riinaa, sitä jännittynyttä tapaamista, joka heillä oli ollut. Hän tunsi, että jotain hyvin suurta oli tulossa julki, mutta hän ei voinut pakottaa sitä. Hänen oli oltava kärsivällinen. Silti jokin hänen sisällään kertoi hänelle, että jos hän ei pian tekisi jotain, Riina katoaisi, hän lähtisi Lumin kanssa toiseen kaupunkiin, eikä hän enää koskaan näkisi heitä. Hän tunsi sen luissaan. Siksi hän teki päätöksen. Hän ei miettinyt sitä paljon, eikä suunnitellut sitä, kuten hän yleensä teki liiketoimiensa kanssa. Se oli enemmän impulssista, tarpeesta, siitä tunteesta rinnassaan, joka ei jättänyt häntä rauhaan. Samana iltapäivänä hän haki Iisan koulusta. Tyttö näytti iloiselta. Hän kantoi reppuaan ja piirustuspaperia kädessään. Hän näytti sen Valtterille sanomatta paljoa, vain hymyillen. Musiikkia. Hän oli piirtänyt 2 tyttöä käsi kädessä, toisen puhtaassa mekossa ja toisen paljasjaloin, takkuisilla hiuksilla. Valtteri ymmärsi heti. Lumi oli jo hänen maailmassaan. Hän ei ollut enää vain puistokaveri, hän oli joku tärkeä hänelle. Kotimatkalla hän kysyi, halusiko hän kutsua Lumin leikkimään toisena päivänä. Iisa nyökkäsi puhumatta. Hän tiesi, että tämä piti ideasta, musiikkia. Kotiin saavuttuaan hän valmisti ruokaa ja istuutui tyttärensä kanssa. He söivät yhdessä ilman niin suurta jännitystä, kuten he eivät olleet tehneet vuosiin. Sitten, kun isä viihdytti itseään tabletillaan, Valtteri meni puutarhaan, otti puhelimen ja soitti puiston numeroon, joka hänellä oli ollut vuosia sitten. Yksi vartijoista oli vanhempi mies, vanha Arttu, joka oli työskennellyt hänen perheensä kanssa. Kun Valtteri oli lapsi, hän tervehti häntä edelleen silloin tällöin. Hän pyysi erikoisimman palveluksen, jonka hän oli pyytänyt pitkään aikaan, että jos hän näkisi Riina-nimisen naisen ja Lumi-nimisen tytön, hän ilmoittaisi siitä. Hän antoi hänelle henkilökohtaisen numeronsa, selitti, ettei hän halunnut häiritä heitä, vain puhua heidän kanssaan hetken. 2 päivää kului ilman vastausta. Valtteri alkoi menettää kärsivällisyytensä, mutta torstajaamuna, kun hän oli toimistossaan, hänen matkapuhelimensa soi. Se oli vanha Art. Hän sanoi, että hän oli juuri nähnyt heidät, että he istuivat ison puun alla vessojen vieressä ja että he näyttivät jäävän sinne hetkeksi. Valtteri lähti töistä ilmoittamatta, nousi pakettiautoonsa ja saapui puistoon alle 15 minuutissa. Kun hän nousi autosta, hän näki heidät kaukaa. Riina istui maassa syöden jotain alumiinifolioon käärittyä.
Lumi leikki pikkukivillä, tehden jonkinlaista piirustusta maahan. Tällä kertaa Valtteri ei halunnut tulla yllättäen. Hän lähestyi hitaasti, kädet näkyvissä, ja pysähtyi sopivan etäisyyden päähän. Saanko puhua kanssasi hetken? Hän kysyi Riinalta. Tämä katsoi häntä, huokaisi ärsyttyneenä, mutta ei kieltänyt. Valtteri käveli hitaasti ja pysähtyi heidän eteensä. Minulla on ehdotus, hän sanoi suoraan. Ei kiinnosta, Riina vastasi. Kuuntele vain. Lumi katsoi häntä liikkumatta. Haluan kutsua Lumin kotiini vain muutamaksi tunniksi, jotta hän voi leikkiä Iisan kanssa. Musiikkia, ei muuta. Hän pyysi minua. Voit tulla myös, jos haluat. Teidän ei tarvitse jäädä, vain leikkiä. Musiikkia. Lämmin ruoka, puhdas kylpy, ei mitään outoa. Riina tuijotti häntä kuin yrittäisi arvata. Oliko se ansa? Hän ei sanonut mitään pitkään aikaan. En luota rikkaisiin, hän sanoi lopulta. En halua, että luotat minuun. Musiikkia, Valtteri vastasi. Haluan vain, että näet, etten halua tehdä sinulle pahaa. Lumi keskeytti hänet. Saanko mennä, äiti? Riina katsoi häntä vihaisesti. Musiikkia, mutta ei huutanut. Hän sulki silmänsä hetkeksi, ikään kuin taistellen itseään vastaan. Vain tänään. Ja jos en pidä jostain, lähdemme. Valtteri nyökkäsi, käveli heidän kanssaan pakettiautoonsa. Riina epäröi ennen nousemista. Lumi nousi nopeasti, pelkäämättä. Musiikkia. Iisa odotti heitä kotona istumassa ikkunan ääressä. Kun hän näki Lumin nousevan autosta, kurkun selvittämistä, hän juoksi avaamaan oven. He halasivat toisiaan, kun he eivät olisi nähneet toisiaan kuukausiin. He menivät ruokasaliin. Valtteri oli tilannut erikoisruokaa. Kanaa riisin kanssa, tuoremehua, käsin tehtyjä rieskoja. Lumi söi, kun hän ei olisi maistanut mitään sellaista päiviin. Riina ei aluksi koskenut lautaseen. Sitten, vähitellen hän alkoi syödä hiljaa. He eivät puhuneet musiikkia paljoa, mutta ilmapiiri ei ollut jännittynyt, vain outo, kun sellaisissa tapaamisissa, joissa kukaan ei tiedä, miten käyttäytyä. Syömisen jälkeen Iisa vei Lumin leikkihuoneeseen. Valtteri ja Riina jäivät olohuoneeseen. Hän tarjosi kahvia. Riina hyväksyi eleellä, hän kaatoi sen valkoiseen kuppiin ja he istuivat vastakkain. Saanko kysyä sinulta jotain? Hän sanoi. Riippuu, musiikkia, hän vastasi. Miksi sanoit, että Lumi on sinun tyttäresi? Jos ette ole samannäköisiä, hän keskeytti hänet, pikemminkin jos on niin paljon sattumia. Riina siemaisi kahvia ja laski sen pöydälle. Minun ei tarvitse selittää sinulle elämääni. En pyydä sitä sinulta, vain että olet rehellinen, koska jos on jotain, mitä sinun pitäisi tietää, ainoa asia, mitä sinun tarvitsee tietää, on, että Lumi ei tarvitse toista isää. Hänellä on jo se, mitä hän tarvitsee. Ja mitä sinä tarvitset? Riina katsoi häntä vihaisesti. Ei kysymyksen, vaan sävyn vuoksi, ikään kuin hän olisi tuntenut, että häntä kohdeltiin sääliä. Minä en tarvitse enää mitään, vain että minut jätetään rauhaan. Sillä hetkellä tytöt palasivat juosten. Lumilla oli päässään muovinen kruunu ja prinsessaviitta. Iisa nauroi kuin koskaan. Hänen poskensa olivat punaiset ja hiukset sekaisin. Valtteri katsoi heitä hymyillen. Riina myös. Hetken. Hän antoi itsensä hymyillä, mutta vain hetken. On aika mennä, hän sanoi yhtäkkiä. Niin nopeasti. Lumi kysyi. Sanoin vain muutaman tunnin. Valtteri nousi. Jos haluat, vien teidät. Ei, Riina vastasi. Kävelemme. Valtteri tarjoutui antamaan heille pussin ruokaa mukaan. Tällä kertaa Riina ei kieltäytynyt. Lumi halasi Iisaa tiukasti, ikään kuin hänellä olisi ollut vaikea irrottautua, ja he lähtivät. Valtteri jäi ovelle katsomaan, kuinka he loittonivat. Hän tunsi avanneensa vaarallisen oven, mutta tiesi myös sisimmässään, ettei paluuta ollut. Lumi oli jo osa hänen tarinaansa, ja ennemmin tai myöhemmin musiikkia hän saisi tietää koko totuuden. Vaikka se sattuisi, vaikka olisi liian myöhäistä, vaikka hän ei olisi valmistautunut. Siitä päivästä lähtien, kun Riina ja Lumi olivat käyneet talossa, jokin muuttui. Ei vain Iisassa, joka siitä lähtien pyysi sanoin sitä, mitä ennen ilmaisi vain katsein, vaan musiikkia myös Valtterissa. Hän ei saanut sitä tyttöä mielestään. Hän ajatteli häntä outoina hetkinä, kuten silloin kun hän kaatoi itselleen kahvia, tai kun hän seisoi kaapin edessä tietämättä, mitä pukea ylleen. Se tapahtuu jopa silloin, kun hän allekirjoitti sopimuksia tai oli tärkeissä kokouksissa. Yhtäkkiä hän yllätti itsensä kuvittelemasta. Oliko Lumi jo syönyt, nukkuiko hän hyvin tai hoitiko Riina häntä todella? Ja tämä huoli ei tullut tyhjästä,
Se tuli yksityiskohdista, niistä pienistä asioista, jotka huomaa, kun on asunut jonkun kanssa. Kengän pohjan reikä, peitelty nälkä, ranteiden jäljet, kiusalliset hiljaisuudet, jotain ei ollut kunnossa heidän kanssaan, sen hän tiesi vain heitä katsomalla. Päivät kuluivat ja puistokäynnit jatkuivat. Lumi ei ollut enää vain leikkikaveri, hän oli osa rutiinia. Isä etsi häntä katseellaan heti nurmikolle astuessaan musiikkia, ja jos hän ei nähnyt häntä, hän hermostui. Valtteri huomasi sen nopeasti ja alkoi lähettää huomaamattomia viestejä vanha Artulle aina kun aikoi mennä. Ovatko musiikkia he siellä? Ovatko he jo tulleet? Kaikki hyvin tytön kanssa. Vanha Arttu vastasi kysymättä paljon kyllä tai ei. Joskus lyhyellä lauseella. Tänään eivät tulleet. Lumilla on yskä. He syövät yhdessä. Sellaisia asioita. Eräänä keskiviikkoiltapäivänä Valtteri lähti liikkeelle. Lähti töistä tavallista aikaisemmin. Kävi hakemassa muutaman pussillisen pullaa ja mehuja ja lähti puistoon ilman Iisaa. Hän halusi puhua Riinan kanssa kahden kesken. Hän oli jo päättänyt. Tämä levottomuus hänen sisällään ei jättäisi häntä rauhaan ennen kuin hän tekisi jotain. Kun hän saapui, hän näki heidät istumassa saman puun alla kuin aina. Riina nojasi vanhaan takkiin ja Lumi asetteli pikkukiviä hänen eteensä, ikään kuin leikkisi tekevänsä hänelle pikkuruista taloa. Musiikkia. Valtteri lähestyi rauhallisesti. Lumi näki hänet ensin, nousi nopeasti ja hymyili hänelle. Riina. Kun hän musiikkia tajusi sen, hän nousi nopeasti ja vakavoitui. En tuonut Iisaa tänään, hän sanoi. Haluan puhua kanssasi. Taas kysymyksesi, Riina puuskahti väsyneenä. Ei, tällä kertaa ei. Haluan vain ehdottaa sinulle jotain. Hän rypisti otsaansa. Mitä nyt? Valtteri hengitti syvään, kumartui Lumin korkeudelle ja antoi hänelle pussillisen leipää ja mehua. Tyttö istuutui heti syömään. Hän nousi ja katsoi Riinaa rauhallisesti. Musiikkia. Tiedän, ettet luota minuun, ja se on okei. En pyydä sitä sinulta, mutta on jotain, mitä en voi enää sivuuttaa. Tyttäreni puhui ensimmäistä kertaa sinun tyttäresi ansiosta. Musiikkia. Sillä ei ole minulle hintaa. Ja mitä sitten? Riina vastasi ristiin kädet. Valtteri laski ääntään. Haluan, että Lumi tulee asumaan meidän luoksemme joksikin aikaa. Ei viedäkseni häntä sinulta, ei erottaakseni häntä sinusta. Voit tulla sinäkin, mutta niin, että hänellä on paikka nukkua, puhdas kylpyhuone, puhtaat vaatteet, koulu, se ei ole hyväntekeväisyyttä, se on kiitollisuutta. Ja myös, miksi välitän, Riina oli mykkä, hetkeksi hänen ilmeensä muuttui. Se oli nopea, kuin silmänräpäys, mutta tarpeeksi, jotta Valtteri huomasi sen. Hänen silmänsä kostuivat, mutta hän puristi ne tiukasti kiinni. Hän ei sanonut musiikkia mitään. En halua tehdä tästä vaikeaa, Valtteri vaati. Ajattele sitä, sinun ei tarvitse päättää nyt. Lumi, lattialta, musiikkia, katsoi häntä tarkkaavaisesti. Saanko todella nukkua isän kanssa, hän kysyi innoissaan. Valtteri hymyili hänelle. Kyllä, jos äitisi sanoo kyllä. Musiikkia. Riina kääntyi ympäri, käveli muutaman askeleen ikään kuin haluten etääntyä. Hän hieroi kasvojaan käsillään, sitten palasi ja pysähtyi Valtterin eteen. Sanotko minulle, että muutan luoksesi? Vain jos haluat. Se on tilapäistä, kunnes sanot. Ja miksi tekisit jotain sellaista? Mitä sinä saat, Valtteri? Hän epäröi. Hän ei osannut sanoa sitä kuulostamatta teeskennellyltä. En tiedä. Ehkä olen väsynyt näkemään ihmisten kärsivän enkä tekemään mitään. Ehkä tunnen olevani sinulle velkaa. Tai ehkä koska en halua, että he katoavat. Musiikkia. Koska tunnen, että jos jonain päivänä lakkaan näkemästä Lumia, jokin tyttäressäni sammuu jälleen musiikkia, enkä halua menettää häntä uudelleen. Riina katsoi häntä, kun hänellä olisi ollut vaikea uskoa häntä, ikään kuin hän haluaisi nauraa ja itkeä samaan aikaan. Hän ei vastannut. Hän kumartui, pyyhki tyttärensä suun lautasliinan palasella ja silitti hänen hiuksiaan. Sitten hän istuutui maahan, ikään kuin ehdotus olisi vienyt häneltä voimat. Anna minulle yksi päivä, hän sanoi hiljaa. Valtteri nyökkäsi painostamatta enempää. Hän hyvästeli katseella ja lähti. Sinä iltana hän ei saanut unta. Musiikkia. Hän käveli talossaan kuin kummitus. Kahvi kädessään tarkistaen huoneita. Katsoen vanhoja valokuvia, muistellen hetkiä, jotka eivät enää palanneet, hän ajatteli vaimoaan. Millaista kaikki olisi, jos tämä olisi elossa? Olisiko se näyttänyt hänelle hullulta, mitä hän teki? Olisiko tämä sanonut, että hän sekaantui johonkin, mikä ei kuulunut hänelle? Vai olisiko tämä sanonut, että hän teki oikein?
Hän ei koskaan saisi tietää, mutta sen hän tiesi, että jokin hänen sisällään kertoi hänelle, että hän teki sen, mitä hänen piti. Seuraavana päivänä hän meni puistoon tavalliseen aikaan. Iisakin tuli mukaan. Hänellä oli pieni reppu leluja, taiteltu huopa ja tuskynillä tehty kirje täynnä piirustuksia hänestä ja Lumista. Saapuessaan Lumi juoksi heitä kohti. Riina seisoi vakavin ilmein, mutta ei vihaisena. Hänellä oli muovipussi, jossa oli joitain tavaroita, vaihtovaatteet, vanha harja, taiteltu valokuva. Lähdemme kanssasi, hän sanoi suoraan. Oletko varma? Valtteri kysyi. Toistaiseksi, mutta jos en pidä jostain, lähdemme. Ja älä uskalla kohdella minua työntekijänä. En tullut palvelemaan sinua. Tulen tyttäreni takia. Valtteri nyökkäsi. En odota sinulta mitään, vain että te kaksi voitte hyvin. Riina hengitti syvään. Okei, mutta tehdään selväksi. Emme ole osa sinun maailmaasi. Emme ole yksi sinun projekteistasi. Valtteri ei vastannut, vain kantoi Riinan pussin hiljaa. He nousivat pakettiautoon. Lumi ja Iisa olivat takana puhumassa, ikään kuin mitään ei tapahtuisi. Ikään kuin he eivät tietäisi kaikkea, mikä oli vaakalaudalla. Ikään kuin he eivät tietäisi, että sinä päivänä musiikkia, tahtomattaan, heidän maailmansa oli muuttumassa ikuisesti. Ensimmäinen ilta talossa oli outo, ei jännittynyt, ei kiusallinen, vain outo. Ikään kuin kaikki kokeilisivat, miten liikkua törmäämättä. Riina jäi vierashuoneeseen, jota tuskin käytettiin Valtterin äidin kuoltua. Lumi meni suoraan Iisan huoneeseen, musiikkia ikään kuin hän olisi asunut siellä jo aiemmin. Molemmat lukittautuivat sisään eivätkä tulleet ulos ennen kuin Valtteri kutsui heidät illalliselle. He söivät pizzaa, koska Valtteri ei ollut tehnyt mitään ruokaa eikä halunnut Riinan ajattelevan, että hän testasi tätä. Hän tilasi liikaa, kuten aina, ja jätti laatikot pöydän keskelle, jotta jokainen ottaisi mitä halusi. Lumi söi 3 palaa. Iisa, musiikkia 2, Riina tuskin yhtä. Valtteri otti 1,5, mutta hänellä ei todellakaan ollut nälkä. Ainoa mitä hän teki, oli katsella, ei häikäilemättä, vaan sillä tarkkaavaisuudella, jolla ihminen yrittää lukea toista ihmistä ilman sanoja. Kun illallinen oli ohi, Riina tarjoutui tiskaamaan. Valtteri sanoi, ettei se ollut tarpeen, että sen voisi jättää aamuun, mutta Riina ei kuunnellut. Hän nousi, vei kaiken keittiöön ja alkoi huuhdella astioita kuin se olisi hänen oma kotinsa. Valtteri seurasi häntä, nojasi ovenkarmiin ja tarkkaili häntä hiljaa. Riina ei kääntynyt, mutta tiesi, että Valtteri oli siellä. Musiikkia. En koskaan oppinut kokkaamaan hyvin, hän sanoi rikkoen hiljaisuuden. Mutta tiskaaminen sujuu minulta helposti. Kurkun selvittämistä. Ei tarvitse, hän vaati. En halua tuntea syöväni toisten kustannuksella. Se suututtaa minua. Et syö toisten kustannuksella. Olet täällä, koska tarvitset sitä. Aivan kuten minä tarvitsin Lumin tulevan elämäämme. Riina sulki vesihanan. Hän kuivasi kätensä ja kääntyi ympäri. Miksi kaikki tämä on sinulle niin tärkeää? Koska näin tyttäressäsi jotain, mikä sai minut muistamaan, miltä tuntuu olla elossa. Ja koska näin tyttäreeni hymyilevän uudelleen vuosien jälkeen. Riina katsoi häntä suoraan ensimmäistä kertaa ilman vihaa. Muistatko musiikkia minut? Kyllä. Näin sinut muutaman kerran, kun tulin asumaan tähän taloon, mutta emme puhuneet paljon. Musiikkia. Tiedätkö, miksi lähdin? Minulle kerrottiin, että oli jokin henkilökohtainen ongelma. Olin raskaana. Sinun vaimosi sai tietää, raivostui. Hän luuli, että se oli sinun. Valtteri tunsi, että jokin puristi hänen rintaansa. Oliko se minun? Ei, mutta sillä ei ollut väliä. Hän heitti minut ulos täältä kuin roskan. Ei antanut minun edes kerätä tavaroitani. Hän nöyryytti minut kaikkien edessä. Hän sanoi, että jos tulisin takaisin, hän ilmoittaisi minusta. Ja miksi sinä et sanonut minulle mitään? Koska sinulla ei ollut mitään tekemistä sen kanssa. Meidän välillämme ei koskaan tapahtunut mitään. Olin työntekijä, et edes katsonut minua. Mutta hän katsoi minua vihaisesti, ikään kuin olisin ollut esteenä. Valtteri kumarsi päänsä. Hän ei tiennyt mitä sanoa. Hän muisti, että hänen vaimonsa saattoi olla ankara, mutta ei tälle tasolle. Hän ei koskaan puhunut hänelle Riinasta, ei koskaan kertonut, miksi hän erotti hänet. Vain toinen henkilö ilmestyi, eikä hän kysynyt enempää. Nyt kaikella oli toinen paino, ja Lumi syntyi vähän sen jälkeen. Kyllä, musiikkia menin asumaan tätini luo, mutta se ei kestänyt kauan. Jäin yksin, työskentelin mitä pystyin, siivosin taloja. Myin tavaroita kirpputoreilla,
kunnes en enää jaksanut. Musiikkia. Asuimme kadulla viimeiset 2 vuotta. Valtteri lähestyi hitaasti. En koskaan saanut tietää. Vannon sen sinulle. Sinun ei tarvinnutkaan tietää. Sinulla oli elämäsi, minulla omani, ja Lumin isä ei koskaan halunnut tietää hänestä eikä auttanut minua. Se oli minun tyhmyyttäni. Annoin tunteiden viedä. Musiikkia. Luulin, että hän pitäisi minusta huolta, mutta hän käytti minua. Kun sanoin hänelle, että olin raskaana, hän jätti minut lukematta ja lähti. Olen pahoillani. Älä ole pahoillasi puolestani. En tarvitse sääliä. Se ei ole sääliä, se on jotain muuta. Musiikkia. Se on vihaa, kurkun selvittämistä. Siitä, etten tiennyt, etten tehnyt mitään, etten nähnyt, mitä omassa talossani tapahtui. Riina katsoi häntä hetken, sitten kääntyi pois, poistui keittiöstä ja nousi portaita. Valtteri jäi sinne tiskialtaan veden tippuessa taustalla, meni olohuoneeseen, putosi sohvalle ja tuijotti kattoa. Totuus, jonka hän oli juuri kuullut, jätti hänet järkyttyneeksi. Ei ollut helppoa ajatella, että hänen omassa talossaan oli tapahtunut kaikki tämä, eikä hän ollut koskaan huomannut sitä. Ei ollut helppoa ajatella, että hänen vaimonsa, jota hän rakasti niin paljon, oli kyennyt heittämään raskaana olevan nuoren naisen ulos vain mustasukkaisuuden, pelon, epävarmuuden vuoksi. Sinä iltana hän ei nukkunut hyvin. Hän nousi useita kertoja, tarkisti Iisan ja Lumin, jotka nukkuivat yhdessä kuin sisarukset. Hän kurkisti vierashuoneeseen. Riina nukkui sikiöasennossa halaten tyynyä. Hän näytti pienemmältä, hauraammalta, ikään kuin kaikki hänen kovuutensa olisi murtunut, kun kukaan ei katsonut. Seuraavana päivänä asiat jatkuivat. Riina nousi aikaisin musiikkia ja valmisti munia kinkun kanssa. Hän ei sanonut mitään, vain asetti lautaset pöydälle. Valtteri söi ne mutisematta. Lumi valmistautui kouluun Iisan kanssa. Valtteri soitti puheluita. Hän sai molemmat tytöt samaan yksityiseen ala-asteeseen, johon Iisa oli jo ilmoitettu. Rehtori oli selkeä. Teemme tämän teidän vuoksenne, herra Rantanen, koska luotamme siihen, että otatte vastuun. Valtteri allekirjoitti paperit, lähetti asiakirjat, jotka Riinalla oli tuskin järjestyksessä, ja järjesti kaiken valmiiksi, jotta Lumi voisi aloittaa seuraavalla viikolla. Kun hän palasi kotiin, Riina oli puutarhassa tupakoimassa. Hän ei näyttänyt piiloutuvan, päinvastoin, hän istui penkillä katse kasveihin kiinnittyneenä. Kiitos koulusta, hän sanoi katsomatta häntä. Sinun ei tarvitse kiittää minua mistään. Kyllä, minun on, vaikka se olisi vaikeaa. Oletko kunnossa? En, mutta olen paremmin kuin ennen. Valtteri istuutui hänen viereensä. Uskotko, että voit tottua asumaan täällä? En tiedä. En ole tottunut olemaan puhtaissa paikoissa, siihen, että ihmiset kohtelevat minua hyvin. Tunnen oloni vieraaksi. Tämä on myös sinun paikkasi, Riina, musiikkia jos haluat. Hän katsoi Valtteria punaisin silmin, mutta ilman kyyneleitä. En tiedä haluanko, mutta aion yrittää. Lumin takia. Valtteri nyökkäsi. Ja jos jonain päivänä päätät lähteä, kerro vain minulle. En aio estää sinua. Hän nousi, sammutti tupakan tyhjään kukkaruukkuun. Musiikkia. Okei, mutta ennen kuin niin tapahtuu, minun on kerrottava sinulle jotain muuta. Valtteri katsoi häntä liikkumatta. Lumilla on joskus outoja muistoja. Hän sanoo asioita, joita hänen ei pitäisi tietää. Asioita tästä talosta, asioita, joita en koskaan kertonut hänelle. Ja kerran kun hän oli pienempi, hän sanoi unelmoivansa miehestä, joka halasi häntä, äänellä, joka sanoi, että kaikki olisi hyvin. Luulin sen olevan leikkiä, mutta nyt kun näen sinut hänen kanssaan, alan uskoa, että siinä oli jotain enemmän. Mitä sinä sanot? En tiedä. Tiedän vain, että sinun ja Lumin välillä on jotain, musiikkia jotain, mikä menee leikkien, Isan yli. Ja se pelottaa minua, pelottaa, että hän pääsee sinun sydämeesi ja sitten jätät hänet, koska hän ei kestäisi toista hylkäämistä. En aio jättää häntä, sen sinä sanoit vaimostasi, ja hän antoi minun joutua kadulle. Tällä kertaa se on erilaista. Toivottavasti, koska jos satutat häntä, minä pidän huolen, että maksat siitä, vaikka se maksaisi minulle kaiken. Ja, sanomatta enempää, hän meni takaisin taloon. Valtteri jäi sinne tuntien, että hän oli juuri kuullut kaikkein kovimman ja todenmukaisimman lauseen, koska hän tiesi, että se nainen hänen edessään, joka oli elänyt helvetin läpi menettämättä voimiaan, ei puhunut turhia. Ja hän tiesi myös syvällä sisimmässään, että se hetki oli vain alkua vielä suuremmalle totuudelle, jota ei ollut vielä kerrottu. Talossa oli hiljaista.
Ei se mukava hiljaisuus rauhallisena iltapäivänä, vaan jännittynyt, musiikki ja kiusallinen, ikään kuin kaikki hengittäisivät tavallista hiljempaa. Oli sunnuntai, mutta se ei tuntunut sunnuntailta. Musiikkia. Kukaan ei puhunut, kukaan ei laittanut televisiota päälle, kukaan ei soittanut musiikkia. Lumi oli huoneessa Iisan kanssa piirtämässä. Riina ei ollut poistunut huoneestaan aamiaisen jälkeen, ja Valtteri oli istunut yli tunnin ruokapöydän ääressä puhelin kädessään musiikkia ja katse kiinnittyneenä edessään olevaan harmaaseen kansioon. Kansion sisällä olivat laboratorion paperit, DNA-testi, musiikkia, jonka hän oli tilannut salaa, se, joka voisi muuttaa kaiken. Se ei ollut helppo päätös, sen tekeminen maksoi hänelle paljon. Hän ei kertonut siitä Riinalle, ei edes vihjannut siitä, mutta kaiken kuulemansa jälkeen, sen yön jälkeen, jolloin kaikki hänen vaimoaan, parasta ystäväänsä ja nyt hänen katonsa alla nukkuvaa tyttöä koskevat käsitykset murtuivat, hän tiesi, ettei hän voinut tyytyä vain sanoihin. Hän tarvitsi varmuutta, ja ainoa tapa saada se oli tämä, testi. Hän oli tehnyt sen mahdollisimman varovaisesti. Lumin sylkinäyte, hänen omansa. Hän otti ne torstaina, kun tyttö nukahti katsellessaan elokuvia pehmeällä vanupuikolla, musiikkia herättämättä häntä. Sitten hän lähetti kaiken yksityiseen laboratorioon, jonka kanssa hänen yrityksensä oli työskennellyt vuosia. Hän pyysi heitä olemaan diskriettejä. He eivät kysyneet mitään. 3 päivässä tulokset olivat valmiina. Nyt ne olivat siinä hänen edessään. Sen kirjekuoren sisällä, jota hän ei vielä uskaltanut avata, hän hengitti syvään, päästi ilman ulos, hengitti uudelleen. Lopulta kädet vapisten hän avasi kansion, otti esiin raportin, musiikkia, luki ensimmäisen rivin, sitten toisen ja 3. pysähtyi. Geenien yhteensopivuutta ei ollut. Lumi ei ollut hänen biologinen tyttärensä. Hän luki sen 2 lisää, sitten 3. kerran. Hän etsi toista paperia, toista todistetta, jotain mikä sanoisi päinvastaista, mutta virhettä ei ollut, epäilystä ei ollut, se oli selvää, heillä ei ollut verisiteitä, ei yhtäkään. Ja silti jokin hänen rinnassaan ei vastannut sitä, mitä nuo paperit sanoivat. Hän sulki kansion. Hän jäi istumaan liikkumatta. Musiikkia, se sattui kyllä, mutta ei niin kuin hän luuli. Se sattui enemmän sen vuoksi, mitä se tarkoitti, koska pohjimmiltaan osa häntä halusi, että se olisi ollut totta. Ei ylpeyden vuoksi, ei siksi, että hän olisi ollut oikeassa, vaan koska se olisi tehnyt kaiken helpommaksi, selkeämmäksi, perustellummaksi. Mutta nyt, musiikkia totuuden ollessa pöydällä, ainoa asia, mikä hänelle oli selvää, oli, että hänen oli päätettävä, mitä tehdä tällä totuudella. Tuntien kuluttua, musiikkia, illan hämärtyessä, Riina laskeutui alas. Hän oli vakava kuten aina, ilmeellä en odota mitään keneltäkään, mikä oli jo osa häntä. Hän kaatoi itselleen kahvia, katsoi Valtteria ja istuutui hänen eteensä. Teitkö jo? Valtteri ei vastannut heti. Musiikkia. Kyllä. Eikä hän ole minun. Riina ei yllättynyt, vain laski katseensa. Aiommeko kertoa? Kenelle? Hänelle? Lumille? Valtteri jäi miettimään. Hän oli harkinnut sitä. Kertoa hänelle suoraan mutkittelematta, mutta sitten hän ajatteli tytön silmiä, sitä, kuinka tämä katsoi häntä hänen puhuessaan, sitä, kuinka tämä kietoutui hänen rintaansa, kun oli kylmä. Ja hän tiesi, ettei se totuus ollut tämän päivän tai huomisen. Ei vielä. Riina nyökkäsi. Musiikkia. Okei. Ja luuletko, että hän tietää? En tiedä. Joskus luulen, että kyllä. Joskus luulen, että hän epäilee, mutta pelkää niin paljon menettää paikan, jossa hän tuntee olonsa turvalliseksi, että mieluummin ei kysy. En aio ajaa häntä pois. Tiedän sen, mutta kaikki eivät ajattele samoin kuin sinä. Puhutko Eerosta? Hän jo tietää. Valtteri tiesi sen alusta asti. Siksi hän hermostui, koska hän tiesi, että milloin tahansa, jos Lumi puhuu, jos joku tutkii, jos valokuva ilmestyy, jos skandaali syntyy, hänen nimensä tahriintuu. Ja mitä luulet hänen tekevän? Riina vaikeni muutamaksi sekunniksi. Hän ei tule suoraan, se ei ole hänen tapansa. Hän toimii kulissien takana. Paperit, musiikkia, puhelut, lakimiehet, tuomarit. Hän odottaa täydellistä hetkeä iskeäkseen sinne, missä sattuu eniten. Iisa, kyllä. Hän tietää, että jos hän hyökkää siihen, hän murtaa sinut. Valtteri nousi, alkoi kävellä edestakaisin. Sitten meidän on toimittava ennen häntä, mentävä tuomarin luo, kerrottava kaikki, saatava Lumi virallisesti huostaan otetuksi minun huoltajuuteeni. Se suojelisi meitä.
Luuletko, että he antavat sinulle huoltajuuden lapsesta, joka ei ole sinun, joka on hylätty, jolla ei ole laillista sukunimeä, vain hyvää hyvyyttäsi? Minulla on resursseja, minulla on yhteyksiä ja hänelläkin, musiikkia, ja enemmän kuin sinulla. Valtteri pysähtyi. Entä jos adoptoin hänet? Riina katsoi häntä, kun hän olisi juuri puhunut toista kieltä. Mitä? Kyllä laillisesti, että hän saa minun sukunimeni, että hän rekisteröidään tyttäreeni. Se estäisi kaikki Eeron toimet. Puhutko tosissasi, tositarkoituksella? Riina hengitti syvään. Musiikkia. Oli selvää, ettei hän odottanut sitä, ettei hän tiennyt, pitäisikö hän tuntea helpotusta, pelkoa vai kiitollisuutta. Ja jos jonain päivänä hän saa tietää, ja jos hän vihaa sinua siitä, ettet kertonut hänelle totuutta, sen taakan kannan minä, musiikkia en sinä. Ja kun se päivä koittaa, jos koittaa, kerron hänelle, että tein sen rakkaudesta, koska tunteeni häntä kohtaan eivät riipu paperista tai todisteesta. Riina nousi, lähestyi häntä. Valtteri, hän rakastaa sinua, ei suojelijana. Hän rakastaa sinua isänä, eikä sitä voi keksiä, pakottaa tai ostaa. Sitten ei ole enempää mietittävää. Oletko valmis siihen, mitä on tulossa? En ole koskaan ollut valmiimpi. Riina halasi häntä, ei pitkää tai voimakasta halia, eikä sellaista, joita elokuvissa nähdään. Se oli lyhyt, tiukka, tärisevä musiikkia, mutta vilpitön halaus. Yläkerrassa, tietämättä, mitä alakerrassa oli päätetty, Lumi nukkui halaten Iisan vanhaa pehmolelua. Ja vaikka hän ei sitä tiennyt, hänen elämänsä oli muuttumassa ikuisesti. Maanantai valkeni harmaana taivaana. Ei satanut, mutta ilma oli raskas, ikään kuin jotain suurta olisi putoamassa. Talossa kaikki näytti normaalilta. Riina valmisti aamiaista. Valtteri kaatoi mehuja tytöille. Iisa ja Lumi vitsailivat pöydässä kuin sisarukset koko elämänsä, kiistellen siitä, pitäisikö kouluun ottaa 1 vai 2 keksipakettia. Mikään ei näyttänyt epätavalliselta, mutta Valtterille tämä päivä ei ollut mikä tahansa päivä. Tänä aamuna hänellä oli tapaaminen uuden lakimiehensä kanssa aloittaakseen Lumin adoption virallisen, laillisen, täydellisen prosessin ja lopettaakseen pelon, jonka Eero oli tunkenut hänen ihonsa alle kuin myrkkyä. Kun hän jätti tytöt kouluun, hän jäi autoon muutamaksi minuutiksi. Hiljaa hän katsoi heidän menevän rakennukseen repuillaan olallaan, leikillisesti toisiaan tökkien, ikään kuin kaikki maailmassa olisi hyvin. Ja hetkeksi hän toivoi voivansa pysäyttää sen hetken, säilyttää sen laatikossa ja suojella sitä kaikelta, koska hän tiesi, että ennemmin tai myöhemmin tyven rikkoisi ja hänen oli oltava valmis. Tapaaminen lakimiehen kanssa oli selkeä. Paljon papereita oli liikuteltava, käsiteltävä sukunimen, sairaushistorian, Riinan asiakirjojen, todistajien hankkiminen, perhe-elämän tarkistaminen, Lumin koulutuksen todistaminen, kaikki tämä todistaakseen, että se oli rakkaudesta eikä oman edun tavoittelusta. Ja ennen kaikkea oli vältettävä, että prosessi kiinnittäisi ulkopuolisten huomion. Kukaan ei saanut tietää, etenkään Eero. Valtteri allekirjoitti paperit epäröimättä. Lakimies, vakava mutta ystävällinen mies, sanoi hänelle, että prosessi voi kestää, mutta oli olemassa tapa nopeuttaa tiettyjä vaiheita, jos osoitettiin, että lapsi oli vaarassa. Vaarassa mistä? Valtteri kysyi. Hylkäämisestä. Siitä, että joku haluaa viedä hänet kotoaan. Siitä, että jollakulla on laillisia intressejä häneen. Musiikkia. Silloin hälytyskellot soivat. Eero. Ja jos tämä henkilö on biologinen sukulainen, silloin asia muuttuu. Mutta se on todistettava. Onko teillä todisteita siitä, että joku muu voisi olla isä? Valtteri epäröi. Hän voisi näyttää DNA-testin, jossa hän oli suljettu pois isänä. Mutta Eerolla ei ollut suoria todisteita, vaikka Riina oli maininnut kirjeen, valokuvan. Aion hankkia ne, hän sanoi. Suosittelen, että teet sen pian. Jos joku muu toimii ensin, hän voi yrittää vaatia huoltajuutta. Valtteri palasi kotiin pää täynnä ajatuksia, vaiheita, strategioita. Hän meni suoraan Riinan huoneeseen. Hän koputti. Tämä avasi oven huolestuneena. Tapahtuiko jotain? Tarvitsen sen valokuvan ja sen muistiinpanon. Riina ei kysynyt mitään. Hän käveli kaapilleen. Hän otti vanhan kenkälaatikon. Sisällä oli teipillä suljettu pussi. Valtteri avasi sen varovasti. Hän otti rypistyneelle paperille kirjoitetun muistiinpanon. Kirjaimet olivat pyöreitä, selkeitä. Siinä luki. Hänen nimensä on Lumi. Hoitakaa häntä. Hänen ei pitäisi tietää mitään. En hylännyt häntä. Siinä ei ollut allekirjoitusta, vain se.
ja valokuva oli hänestä, hänen vaimostaan, istumassa sohvalla lumi sylissään. Musiikkia. Ei ollut epäilystäkään, se oli heidän olohuoneensa, heidän mattonsa, heidän seinänsä. Nainen hymyili, mutta hänen silmänsä olivat sammuneet, ikään kuin hän olisi hyväksynyt jotain olematta onnellinen. Musiikkia. Kuka otti tämän valokuvan? Valtteri kysyi. En tiedä. Turvakodin johtaja antoi sen minulle ja muistiinpano oli kiinnitetty vaippaan. Valtteri otti molemmat esineet, laittoi ne kansioon. Riina katsoi häntä pelon ja helpotuksen sekaisin. Oletko varma siitä, mitä teet? Kyllä, lumista tulee minun tyttäreni. Tapahtui mitä tahansa. Sinä iltapäivänä, musiikkia kun tytöt palasivat. Valtteri otti heidät vastaan ovelta kuten aina. Mutta tällä musiikkia kertaa nähdessään lumin hän kumartui, halasi häntä tiukemmin ja kuiskasi korvaan. Kiitos, että tulit elämäämme. Lumi ei ymmärtänyt miksi, mutta hymyili. Musiikkia. Sinä iltana kun kaikki nukkuivat, Valtteri sai puhelun. Tuntematon numero. Hän vastasi sydän sykkien nopeasti. Kyllä. Hiljaisuus. Musiikkia. Kuka puhuu? Luuletko, että voit tehdä asioita yksin, eikö niin? Ääni oli Eeron. Minun ei tarvitse enää kysyä sinulta lupaa mihinkään. Sinä sekaannut sotkuun, jota et ymmärrä. Et tiedä, kenen kanssa leikit, ja sinä tiedät. Sinä tiedät, mitä vahinkoa teit. Minä en tehnyt mitään, mutta sinä kyllä. Sinä tuot talon lapsen, joka ei ole sinun kotisi. Menetät kaiken. En aio jättää häntä yksin. En enää. Sitten valmistaudu, koska tämä ei jää tähän. Ja hän katkasi puhelun. Valtteri tunsi veren hyytyvän. Hän istuutui sängylle kansio kädessään, valokuva ja muistiinpano sisällä. Hän tiesi, että Eero oli liikkeellä. Hän tiesi, ettei tämä lopettaisi, mutta tiesi myös, ettei hän ollut enää sama kuin ennen ja että nyt hän ei ollut yksin. Seuraavana päivänä lakimies soitti hänelle aikaisin. Olemme jo jättäneet hakemuksen ja haluan, että tiedätte jotain. Mitä? Tapausta käsittelevä tuomari sai juuri nimettömän ilmoituksen. Minkälaisen ilmoituksen? Että te asutte alaikäisen kanssa epäsäännöllisessä tilanteessa, että äiti on epävakaa, että lapsi voi olla vaarassa. Ja kuka sen lähetti? He eivät kerro, mutta sinä ja minä tiedämme kuka se oli. Valtteri vaikeni. Musiikkia, meidän on nopeutettava tätä, herra Rantanen, tai joku muu tekee päätöksiä puolestanne. Hän katkaisi puhelun. Valtteri nojasi tuoliin, katsoi pihalle ja siellä, keinuissa, olivat Lumi ja Iisa. Toinen työnsi toista, molemmat nauroivat, molemmat huusivat, molemmat elivät. Ja sillä hetkellä hän ymmärsi, että veren, papereiden, uhkausten yli, tulos oli jo hänen sisällään. Hän ei tarvinnut enempää todisteita. Lumi oli hänen tyttärensä, ja kukaan ei veisi häntä häneltä. Kukaan. Musiikkia. Ilmoituskirje saapui tiistai-iltana. Se jätettiin valkoiseen kirjekuoreen, ilman lähettäjää, mutta lastensuojelun virallisella leimalla. Riina oli se, joka vastaanotti sen. Hän avasi oven kuullessaan ovikellon ja näki kuriirin harmaassa univormussa musiikkia, joka tuskin nosti katsettaan sanoakseen hänen nimensä. Hän vastasi tuskin kyllä, ja mies ojensi hänelle jo kirjekuoren. Sitten hän lähti sanomatta mitään muuta. Riina sulki oven sydän tykyttäen voimakkaasti. Siinä kirjekuoressa oli jotain, mistä hän ei pitänyt. Eikä se johtunut vain kulman logosta, vaan tunteesta, siitä tunteesta vatsassa, joka tulee kun jo tietää, että jotain pahaa on tulossa. Valtteri oli keittiössä tiskaamassa. Hänellä oli jauhoja paidassaan, koska hän yritti tehdä leipää Iisan ja Lumin kanssa seuratessaan internetvideota. Kaikki oli sotkua, taikina ei noussut. Keittiö näytti sotavyöhykkeeltä ja tytöt nauroivat lakkaamatta heitellessään jauhoja hänen kasvoilleen. Se oli yksi niistä kauniista rauhallisista hetkistä, jotka eivät näytä suurilta asioilta, mutta jäävät muistiin vuosiksi. Juuri siksi, kun Riina tuli sisään kirjekuori kädessään ja kasvot kalpeina, Valtteri tiesi, että se hetki oli ohi. Tämä tuli, hän sanoi ojentaen paperin. Valtteri pyyhki kätensä rievulla ja otti sen. Hän avasi sen varovasti ikään kuin se olisi pommi, ja lukiessaan ensimmäiset rivit hän tiesi, että se todellakin oli. Ilmoitetaan, että vastaanotetun ilmoituksen vuoksi on aloitettu tilapäinen selvitys alaikäisen Lumi Niemisen elinoloista. Hänen verensä hyytyi. Riina katsoi häntä liikkumatta. Mitä muuta siinä sanotaan? Hän kysyi. Valtteri jatkoi lukemista hiljaa. Musiikkia. Lastensuojelun tiimi tulisi käymään alle 72 tunnin kuluessa. He puhuisivat hänen kanssaan, Riinan kanssa,
tyttöjen kanssa. He arvioisivat talon, perhesiteet, Lumin koulunkäynnin, kaiken. Jos he löytäisivät jotain epäselvää, he voisivat poistaa tytön asunnosta väliaikaisesti, kunnes tilanne selviäisi. Valtteri sulki silmänsä. Ensimmäinen asia, mitä hän ajatteli, oli Eero. Kukaan muu ei olisi voinut tehdä sitä. Kukaan muu ei tiennyt tarpeeksi. Kukaan muu ei ollut niin kiinnostunut tuhoamaan sitä, mitä he rakensivat. Ja kukaan muu ei kyennyt liikuttamaan nappuloitaan niin kylmästi. Se oli hän, musiikkia. Riina sanoi ikään kuin lukisi hänen ajatuksiaan. Kyllä, minä sanoin sinulle. Tiedän. Tytöt tulivat juosten keittiöön sillä hetkellä kädet täynnä taikinaa. Iisa sanoi, että seos oli valmis uuniin. Lumi nauroi kuin kaikki olisi leikkiä. Valtteri katsoi heitä sekunnin ja sitten laittoi kirjekuoren takaisin kansion sanomatta mitään. Jatkamme, hän sanoi teeskennellyllä hymyllä. Tapahtuuko jotain, isä? Iisa kysyi. Ei, rakkaani, kaikki hyvin, luemme vain tylsiä asioita. Riina ymmärsi, ettei ollut aika hälyttää heitä. He palasivat taikinaan, sotkuun, nauruun, musiikkia, mutta sisällä aikuiset valmistautuivat jo taisteluun. Samana iltana Valtteri soitti lakimiehelleen. Meillä on 72 tuntia, hän sanoi. Meidän on toimittava nopeasti. Asiakirjat, todistajat, lääkärintodistukset, musiikkia, koulukirjeet ja jotain hyvin tärkeää, ettei mikään ole epäjärjestyksessä, ei yhtään laatikkoa käytävässä, ei yhtään vuotoa kylpyhuoneessa. He tarkistavat kaiken kuin olisit rikollinen, ja jos he päättävät ottaa hänet pois, he voivat tehdä niin, mutta eivät ilman taistelua. Sinä olet huoltaja hakemusprosessissa. Voimme pysäyttää kaikki siirrot keskeytysmääräyksellä. Musiikkia, tee se. Tarvitsen jotain muuta, lakimies lisäsi. Onko sinulla todisteita Eeroa vastaan? Vain Riinan sana ja tytön tarina. Se ei riitä. Tarvitsemme tosiasioita. Jotain, mikä yhdistää hänet ilmoitukseen. Valtteri katkaisi puhelun ja meni suoraan tietokoneelleen. Hän tarkisti valvontakameroita. Musiikkia, ei mitään. Hän tarkisti sähköpostit, ei mitään. Sitten, ilman suurta toivoa, hän tarkisti vastaajansa, jota hän ei ollut avannut viikkoihin, ja sieltä hän löysi jotain, viestin tuntemattomasta numerosta. Valtteri, olen jo ryhtynyt tarvittaviin toimenpiteisiin. Musiikkia, sanoin sinulle, ettei tämä jää tähän. Laki on minun puolellani. En aio antaa sinun tuhota elämääsi lapsen takia, joka ei edes ole sinun. Hän kuunteli sen 3 kertaa. Sitten hän tallensi sen äänitiedostona. Hän lähetti sen lakimiehelle samana iltana. Tämän vastaus oli selkeä. Tällä voimme tehdä jotain. Aiomme kääntää puolustuksen sen ympärille, osoittaa, että kyseessä on henkilökohtainen ristiriita ja että ilmoitus tehtiin kostosta, mutta se ei riittänyt. He tiesivät, ettei lastensuojelu ohjautunut aikomuksista, vaan tosiasioista. Heidän oli oltava moitteettomia. Joten seuraavien 48 tunnin aikana Riina siivosi taloa kuin koskaan. Valtteri järjesti viimeistä yksityiskohtaa myöten lääketieteelliset asiakirjat, kouluraportit, naapureiden kirjeet. Hän jopa suostutteli koulun rehtorin kirjoittamaan kirjeen Lumin puolesta, korostaen tämän sopeutumista, edistymistä, hyvää käytöstä, kaiken suojellakseen häntä. Ennen vierailua edeltävänä iltana Riina ei saanut unta. Valtteri löysi hänet olohuoneesta tupakoimasta sytyttämätöntä savuketta. Hänellä oli se vain sormiensa välissä, puristaen sitä tiukasti. Minua pelottaa, hän sanoi nostamatta katsettaan. Minuakin. Jos he vievät hänet, he eivät vie häntä. Ja jos vievätkin. Valtteri istuutui hänen viereensä, ei koskettanut häntä, vain puhui musiikkia rauhallisesti. Sitten menemme perään, etsimme hänet, taistelemme, emme jätä häntä yksin musiikkia koskaan. Seuraavana päivänä saapui 2 henkilöä lastensuojelusta, ystävällinen mutta päättäväinen nainen kihartuvine hiuksineen ja nuori, hiljainen mies, musiikkia, jolla oli tabletti täynnä lomakkeita. He tarkastivat talon, kyselivät, tarkkailivat kaikkien välistä vuorovaikutusta, puhuivat Iisan ja Lumin kanssa, ja sitten he istuivat olohuoneeseen. Haluamme puhua alaikäisen kanssa ilman aikuisten läsnäoloa, nainen sanoi. Valtteri ja Riina poistuivat, jäivät keittiöön hiljaisina sydän kurkussa. He kuulivat muminaa, naurua, kysymyksiä. Lumi puhui. Se oli hyvä merkki. 20 minuutin kuluttua työntekijät poistuivat. Laadimme raportin. Lähetämme sen tapauksen tuomarille.
Välittömiä toimenpiteitä ei ryhdytä. Onko se hyvä? Valtteri kysyi. Se on vain hengähdystauko. Ja he lähtivät. Valtteri ja Riina katsoivat toisiaan. Eivät sanoneet mitään, sitten menivät suoraan huoneeseen. Lumi istui siellä sängyllä, musiikkia pehmolelu sylissään. Kaikki hyvin? Valtteri kysyi. Kyllä. He kysyivät, tunnenko itseni rakastetuksi, ja sanoin kyllä, että minulla on täällä sisko, äiti ja isä, ja hän hymyili. Sillä hetkellä he tiesivät, että Eero saattoi yrittää monia asioita, mutta jokaisella askeleella Lumi puhui lujempaa, ja hänen äänellään oli enemmän voimaa kuin millään uhkauksella. Seuraavat viikot olivat sekoitus tauotonta juoksemista ja tunnetta, että kaikki eteni hitaasti. Valtteri nousi ylös aikaisemmin kuin koskaan, tarkisti asiakirjoja, musiikkia, soitti puheluita, vastasi sähköposteihin ja kaikki tämä ennen kuin hän edes ehti nauttia ensimmäisen kahvinsa. Riina puolestaan lakkasi teeskentelemästä, ettei hän välittänyt tapahtuvasta. Hän uppoutui täysin oikeusprosessiin. Hän oli vakava, keskittynyt, ikään kuin menneisyyden taakka olisi poistettu, musiikkia, vain korvattavaksi toisella, konkreettisemmalla, mutta tällä kertaa selkeällä tavoitteella, suojella Lumia. Lastensuojelun käynnin jälkeen musiikkia, tapaus ei pysähtynyt. Tuomari pyysi lisää raportteja, lisää todisteita, lisää papereita. Valtteri ja hänen lakimiehensä valmistelivat asiakirjan kaikella, mitä he pystyivät keräämään. Kouluraportit, valokuvat, kotivideot, joissa Lumi näkyi onnellisena viettämässä aikaa Iisan kanssa, musiikkia syömässä perheen kanssa, maalaamassa ruokapöydän ääressä. He halusivat osoittaa, että siinä talossa, hänellä oli muutakin kuin kattopään päällä. Hänellä oli koti. Mutta sitten tuli isku, jota kukaan ei odottanut, Eeron allekirjoittama virallinen kirje. Siinä sanottiin, että Lumin oletettuna biologisena isänä hänellä oli oikeus pyytää DNA-analyysiä ja tehdä huoltajuushakemus. Valtterin maailma järkkyi. Mitä roskaa tämä on? Riina kysyi, kun hän luki asiakirjan. Mitä kerroin sinun tekevän? Valtteri vastasi pidätellyllä vihalla. Pelata likaista peliä, käyttää sitä, mistä hän vannoi, ettei koskaan välittänyt. Nyt hän haluaa puhdistaa nimensä, ikään kuin hän yhtäkkiä olisi vastuullinen isä, ja hän voi tehdä sen laillisesti. Hän voi yrittää, mutta hänen on kuljettava meidän yli. Lakimies vahvisti asian. Eero oli jättänyt hakemuksen, ja se pakotti järjestelmän toimimaan. Tuomari saattoi sallia DNA-testin. Jos se osoittautuisi positiiviseksi, hänellä olisi oikeuksia. Oikeuksia, joita hän voisi käyttää erottaakseen Lumin hänen uudesta elämästään. Kaikki ylpeyden, koston, pelon vuoksi, että hänen nimensä tahriintuisi, jos totuus tulisi esiin yksin. Meidän on toimittava ennen häntä, lakimies musiikkia sanoi. Jos saamme adoptioprosessin hyväksyttyä ennen kuin hänen isyytensä tunnustetaan laillisesti, meillä on enemmän aseita puolustautua. Ja mitä se tarkoittaa? Kuulemista, ankaraa kuulemista, he tarkistavat jokaisen osan elämästäsi, historiasi, päätöksesi, siteesi. He kaivavat esiin sinun ja Riinan menneisyyden. He kyseenalaistavat sinut isänä, miehenä, etkä saa murtua. Musiikkia, Valtteri katsoi Riinaa. Tämä nyökkäsi. Antaa heidän tehdä se. En pelkää. Olen kokenut pahempaa. Iisa ja Lumi eivät tienneet kaikkia yksityiskohtia, mutta he huomasivat jännityksen. He kysyivät, miksi aikuiset puhuivat niin paljon hiljaisella äänellä, miksi kukaan ei nukkunut hyvin, miksi pöydällä oli niin paljon kansioita. Valtteri yritti pitää heidät rauhallisina selittäen, että he tekivät tärkeitä paperitöitä, jotta kaikki jatkuisi ennallaan. Lumi katsoi häntä silmiin, kun hän sanoi sen. Eivätkä he vie minua koskaan muualle. Ei, hän vastasi epäröimättä. Tästä talosta ei sinua kukaan vie. Kuulemisen päivä koitti. Se oli kylmässä, koristelusta vapaassa huoneessa. Metallituolit ja lämmitetyn kahvin tuoksu. Riinalla oli mustat housut ja yksinkertainen pusero. Valtterilla oli puku, mutta ilman solmiota. Hän ei halunnut näyttää vain yhdeltä liikemieheltä. Hän halusi, että hänet nähtäisiin sellaisena kuin hän oli, isänä. Toisella puolella oli Eero moitteeton kuten aina, tumma puku, hiukset täydellisesti kammattuina, ilmeenä Enrico Lautasia. Hänellä oli 2 lakimiestä mukanaan ja hienovarainen hymy musiikkia, jota hän ei irrottanut missään vaiheessa. Tuomari oli vanhempi nainen, paksuilla laseilla ja tiukalla äänellä. Hän alkoi pyytämällä, että prosessin syyt luetaan. Valtteri Rantasen,
adoptiohakemus alaikäisen Lumi Niemisen adoptioon ja Eero Salon esittämä vastalause, jossa hän pyysi tulla tunnustetuksi biologiseksi isäksi. Ensimmäisinä puhuivat lakimiehet. Jokainen puolusti asiakastaan juridisilla termeillä, hyvin laadituilla argumenteilla. Mutta tuomari ei niellyt kaikkea. Hän keskeytti, kysyi, musiikkia vaati selvyyttä. Herra Salo, sanotte haluavanne ottaa isyyden vastuun. Mistä lähtien olette tiennyt sen, pitkään aikaan? Ja miksi ette tehneet mitään aiemmin? Koska en ollut varma totuudesta. Ja miksi nyt sitten? Koska minulla on todisteita, musiikkia. Vai koska toinen herra haluaa adoptoida hänet? Eero ei vastannut. Tuomari kirjoitti jotain muistikirjaansa. Sitten oli Valtterin vuoro. Hän ei lukenut puhetta, vain puhui. Tämä tyttö tuli elämääni, kun vähiten odotin. En etsinyt häntä, en pyytänyt häntä, mutta tyttäreni puhui ensimmäistä kertaa hänen ansiostaan. Musiikkia, se muutti kaiken. Siitä lähtien en voi kuvitella tätä taloa ilman hänen ääntään, ilman hänen nauruaan, musiikkia, ilman hänen läsnäoloaan. Minulla ei ole häntä velvollisuudesta tai säälistä. Minulla on hänet rakkaudesta, ja haluan jatkaa hänen pitämistäni tyttärenä. Ei siksi, että paperi niin sanoo, vaan siksi, että niin minä tunnen, koska hän jo on. Tuomari katsoi häntä tarkkaavaisesti. Ja mitä tekisitte, jos teille sanottaisiin, ettette voi pitää häntä? Taistelen niin pitkälle kuin minun täytyy taistella, en aio antaa periksi. Sitten tuli Riina, hän nousi seisomaan kaikkien eteen pelkäämättä. Musiikkia. Minä kasvatin hänet. Minä opetin hänet kävelemään, puhumaan, kampamaan hiuksensa. Kukaan muu ei ollut siellä. Ei hänen äitinsä, ei hänen isänsä, musiikkia, ei kukaan, vain minä. Ja sitten hän sanoi osoittaen Valtteria. En halua tunnustusta, en halua rahaa. Haluan vain, että tyttäreni on siellä, missä hän on onnellinen. Ja jos se paikka on tämä talo, niin olkoon. Tuomari pyysi taukoa. Kaikki poistuivat huoneesta. Valtteri ja Riina istuivat käytävän penkillä sanomatta mitään. Eero katsoi heitä kaukaa, kädet ristissä. Musiikkia. Hän hymyili, mutta siinä hymyssä ei ollut enää voimaa. Se ei ollut enää varmaa. Hän ei ollut enää se mies, jolla oli kaikki hallinnassaan. Hän oli hermostunut, ja se oli Valtterille kurkun selvittämistä jo merkki. Musiikkia. Kun he palasivat huoneeseen, tuomari antoi viimeisen sanan siltä päivältä. Esitetyt asiakirjat arvioidaan. Lastensuojelun raportti on myönteinen Rantasten perhettä kohtaan. Kuuleminen keskeytetään, kunnes Saloherran pyytämän testin tulos saadaan. Sillä välin alaikäinen pysyy nykyisessä huoltajuudessa. Valtteri hengitti syvään. Se ei ollut täydellinen voitto, mutta ei myöskään tappio. Ulos tullessaan Lumi odotti häntä Iisan kanssa jalkakäytävällä. Musiikkia. He olivat olleet lastenhoitajan kanssa, mutta nähdessään hänet, Lumi juoksi halaamaan häntä. Valtteri nosti hänet syliinsä kuin hän olisi ollut ilmaa kevyempi. Riina katsoi takaa, musiikkia vakavana, mutta silmät kiiltäen. Ja sillä hetkellä, riippumatta siitä, mitä tuomari, järjestelmä tai Eero sanoisi, musiikkia kaikki tiesivät, että sillä tytöllä oli jo koti ja hän puolustaisi sitä kaikin voimin. Päivä valkeni äänettömästi. Valtteri avasi silmänsä ilman herätyskelloa, ikään kuin hänen kehonsa olisi tiennyt, että jokin oli vialla ennen kuin hänen päänsä ymmärsi sen. Hän istuutui sängylle, ojensi kätensä oikealle puolelle, missä hänen matkapuhelimensa normaalisti olisi, mutta ei löytänyt sitä, ei myöskään tuolille jättämäänsä paitaa. Hän tuli ulos huoneesta pyjamassaan, laskeutui portaita ja löysi kaiken hiljaisena, liian hiljaisena. Ruokasali tyhjänä, keittiö pimeänä, olohuoneen valot edelleen päällä ja keskellä pöytää jotain, mikä sai hänet pysähtymään. 3 osaan taiteltu paperi, jossa hänen nimensä oli kirjoitettu lyijykynällä. Se ei ollut pitkä kirje, siinä ei ollut anteeksi pyyntöjä tai selityksiä, musiikkia, vain 5 riviä, vankat, selvät, suorat kirjaimet. Lähden. Älä kysy miksi. Musiikkia. Älä etsi minua. Pidä huolta hänestä. En enää jaksa, Riina. Valtteri jäi lukemaan näitä sanoja yhä uudelleen. Hänen ensimmäinen reaktionsa oli olla uskomatta sitä. Hän ajatteli, että ehkä se oli outo vitsi, jokin väärinymmärrys, mutta talon hiljaisuus vahvisti sen hänelle. Riina ei ollut siellä. Hän tarkisti tyhjän vierashuoneen, avoimen kaapin. Hänen vaatteensa, henkilökohtaiset tavaransa, vanha reppu, jonka hän oli tuonut ensimmäisenä päivänä, kaikki hänen tavaransa olivat kadonneet. Hän kurkisti kylpyhuoneeseen,
Hammasharjaa ei ollut, pyyhettä ei myöskään, ikään kuin hän ei olisi koskaan ollut siellä. Hän nousi portaat 2 askelta kerrallaan ja avasi tyttöjen huoneen oven. Molemmat nukkuivat syvästi, kietoutuneina toisiinsa kuten aina. Lumi halasi Iisan pehmolelua pää nojaten Iisan olkapäähän. Kumpikaan ei ollut huomannut mitään. Hetkeksi Valtteri harkitsi herättävänsä heidät, musiikkia, mutta ei tehnyt niin. Hän tiesi, ettei tätä uutista voinut kertoa heille näin. Yhtäkkiä, ilman varoitusta. Hän laskeutui alas uudelleen ja etsi matkapuhelimensa. Musiikkia, se oli keittiössä. Siinä oli 5 vastaamatonta puhelua Riinalta, kaikki kello 3 ja 4 välillä aamulla. Hän ei ollut kuullut niitä. Musiikkia, hän ei ollut tuntenut puhelimen värisevän. Hän avasi viestit. Vain yksi lähetetty kello 4:08 men musiikkia. Jätän sinulle muistiinpanon. En voi jäädä. Anteeksi. Hän soitti heti. Numero oli jo poissa käytöstä. Tunnit kuluivat. Tytöt heräsivät. He laskeutuivat alas nauraen. Kuten aina. Musiikkia. Iisa meni suoraan jääkaapille etsimään maitoa. Lumi istui keittiösarkkeella odottaen, että Riina ilmestyisi piparkahvinsa kanssa. Kuten joka päivä, mutta hän ei ilmestynyt. Valtteri yritti pysyä rauhallisena. Hän ei halunnut rikkoa heidän rutiiniaan. Hän tarjoili heille aamiaisen, laittoi hiljaisen musiikin soimaan, tarkkaili heitä ikään kuin laskisi sekunteja. Lopulta Lumi kysyi, missä äiti on? Valtteri hengitti syvään. Istuutui hänen eteensä. Hän lähti, musiikkia, mutta häneltä menee hetki. Meni hän lääkäriin? Ei, tarkalleen ottaen. Sitten, minne hän meni? Valtteri ei osannut vastata. Hän valehteli. Hänen täytyy hoitaa joitain asioita. Mutta hän jätti sanottavaksi, että hän lähettää sinulle suuren halauksen. Lumi laski katseensa. Hän ei vaatinut, mutta sen näki. Hän tiesi jotain, tunsi jotain. Riinalla ja hänellä oli sellainen yhteys, joka ei tarvinnut paljon sanoja. Jos hänen äitinsä ei ollut siellä eikä ilmoittanut, musiikkia jotain oli vialla. Ja vaikka hän ei enää kysynyt, siitä hetkestä lähtien hän ei hymyillyt samoin. Sinä päivänä Valtteri soitti kaikkiin kontakteihinsa. Tuttaville lakimiehille, yhdelle ystävälle, joka työskenteli väestörekisterikeskuksessa, toiselle, jolla oli ystävä poliisissa. Kukaan ei tiennyt mitään. Riinalla ei ollut läheisiä sukulaisia. Hänellä ei ollut normaalia paikkaa, johon hän voisi palata, eikä hän ollut jättänyt jälkeä, ei mitään, ei sijaintia, ei ostosta kortilla, ei myöhempää puhelua. Kirje oli selkeä, hän ei halunnut, että häntä etsittäisiin, mutta Valtteri ei voinut jäädä toimettomaksi. Sinä musiikkia iltana, lasten nukkumaan mentyä, hän istui työhuoneessaan, sytytti pöytälampun, otti laatikon vanhoja papereita, jotka Riina oli antanut hänelle aikoinaan, muistiinpanon, valokuvan, joitain irtonaisia asiakirjoja, musiikkia ja yritti löytää johtolangan, jotain, mikä kertoisi hänelle, minne hän oli voinut mennä, mutta ei ollut mitään. Riina oli ollut kuin varjo alusta asti, aina kävellyt reunoilla jättämättä jälkiä, ja nyt musiikkia hän oli yksinkertaisesti kadonnut. Seuraavina päivinä talon ilmapiiri muuttui. Se ei ollut näkyvää surua, ei ollut kyyneleitä tai valituksia, mutta se tuntui ilmassa. Lumi puhui vähemmän. Iisa huomasi eron ja yritti saada hänet nauramaan vitseillä, jotka ennen toimivat, mutta eivät enää tehneet vaikutusta. Valtteri teki parhaansa pitääkseen rutiinin yllä, täyttääkseen aukot, mutta se näkyi. Riinan jättämä aukko ei ollut fyysinen, se oli tunteellinen. Lauantai-aamuna Valtteri löysi Lumin puutarhasta yksin. Hän istui vanhalla penkillä, jonka Riina oli aikoinaan auttanut maalaamaan. Hänellä oli pää kumarassa ja sormet leikkivät kuivalla oksalla. Oletko kunnossa? Hän kysyi istuutuen hänen viereensä. Musiikkia? Kyllä. Varma. Äiti lähti, eikö? Valtteri ei halunnut valehdella uudelleen. Se sattui musiikkia, mutta hän ei halunnut kuormittaa häntä enempää valheilla. Kyllä. Lumi ei itkenyt, vain laski päänsä syvemmälle. Tiesin, että niin käy. Miksi? Koska hän aina lähtee. Mitä tarkoitat? Kun hän on liian kauan yhdessä paikassa, hän hermostuu. Hän sanoo, ettei hän kuulu sinne, että on parempi lähteä ennen kuin hänet ajetaan pois. Valtteri puristi nyrkkinsä hänen näkemättään. Mutta sinä et lähde, hän sanoi lujasti. Lumi nosti katseensa, katsoi häntä suoraan suurilla, silmillään täynnä asioita, joita tytön ei pitäisi kantaa. Ja jos hän ei halua, että jään, sitä ei tapahdu. Ja jos jonain päivänä sinäkin lähdet, musiikkia.
Valtteri tuijotti häntä, sitten kumartui, otti hänen kädet ja sanoi jotain, mitä hän ei ollut koskaan sanonut. Sinä olet minun tyttäreni, Lumi. Sanoiko paperi sen tai ei? Sanoiko hän sen tai ei, en aio jättää sinua. Vaikka minun pitäisi taistella koko maailmaa vastaan, vaikka menettäisin kaiken, tämä on sinun kotisi, eikä kukaan, ehdottomasti kukaan, aio viedä sinua täältä. Lumi ei sanonut mitään, vain halasi häntä tiukasti, ikään kuin sillä voisi pysäyttää pelon, ikään kuin hän tietäisi, että maailma voisi jälleen romahtaa milloin tahansa. Ja ensimmäistä kertaa Valtteri tunsi, ettei hän enää vain reagoinut kaikkeen tähän. Nyt hän otti hallinnan. Riina oli mennyt kyllä, mutta hän ei, ja siinä oli suuri ero. 2 viikkoa oli kulunut Riinan katoamisesta. 2 viikkoa, joiden aikana kaikki muuttui, vaikka ulkoapäin talo näytti samalta, seinät olivat samat, puutarhaa kasteltiin edelleen automaattisella ajastimella ja tytöt käyttivät edelleen samoja univormuja. Mutta jokin oli erilaista. Se ei ollut enää vain Riinan poissaolo, joka painoi, se oli kaikki, mitä tämä poissaolo tarkoitti. 1 hylkääminen lisää Lumin elämässä, 1 kurkun selvittämistä, vastuu lisää Valtterin harteilla, uusi jännitys, joka ei tullut enää ulkopuolelta, musiikkia vaan sisältä. Koska kun ihminen jää yksin odottamattoman asian edessä, hänen on opittava liikkumaan askelin, joita hän ei tunne. Ensimmäisinä päivinä Riinan lähdön jälkeen Lumi ei kysellyt paljon, vain tarkkaili hiljaa, tarkkaavaisesti, ikään kuin odottaisi, että jokin rikkoisi jälleen. Iisa puolestaan puhui tavallista enemmän, ikään kuin hän olisi tuntenut, että se hiljaisuus oli täytettävä sanoilla, ajatuksilla, oivalluksilla. Valtteri antoi molempien tehdä mitä halusivat, kun hän järjesti rutiiniaan. Hän oli lakannut käymästä toimistossa joka päivä. Hän delegoi projekteja, perusti improvisoidun työpöydän ruokasalissa. Hän työskenteli kotoa käsin ja lähti ulos vain, kun se oli välttämätöntä. Hän tiesi, että oikeudellisen toiminnan aika lähestyi. Tuomari oli tekemässä tärkeitä päätöksiä. Lakimies oli kertonut sen selvästi puhelimessa. Jos haluat hallita tulevaa, et voi jättää löysiä päitä. Eräänä musiikkia iltana, kun he söivät lämmitettyä pizzaa, Iisa nousi yhtäkkiä, meni huoneeseensa ja palasi paperi täynnä piirustuksia. Hän antoi sen Lumille sanomatta mitään. Siinä oli heidät 2 eri tilanteissa, puistossa, koulussa, puutarhassa, jopa pyjamassa syömässä jäätelöä. Mutta piirustuksen keskellä oli punaisella tussilla kirjoitettu sana, siskoja. Lumi luki sen hiljaa ja sitten halasi häntä, musiikkia. He eivät itkeneet, vain jäivät niin, puristuneena toisiinsa, kun Valtteri katsoi heitä pöydän toiselta puolelta kurkku kuristuneena. Seuraavana päivänä Valtteri päätti, että oli aika puhua Lumin kanssa vakavammin. Hän löysi tämän puutarhasta kastelemassa kasveja, kuten Riina tapasi tehdä. Hän lähestyi hitaasti ilman, että Lumi tunsi painostusta. Kun hän oli hänen vieressään, hän kumartui ja alkoi poistaa kuivia lehtiä kukkaruukusta. Miten voit? Hän kysyi. Hyvin. Musiikkia, hän vastasi lopettamatta kastelemista. Haluaisitko puhua jostain? Lumi viivytteli vastauksessaan. Joskus kyllä, mutta en tiedä miten. Voimme aloittaa jostain pienestä. Hän kohautti olkapäitään. Musiikkia, pelkään, että jos puhun, asiat muuttuvat. Muuttuvat? Miten niin? Että et enää rakasta minua samalla tavalla, että näet minut eri tavalla. Valtteri jätti kukkaruukun sivuun ja katsoi häntä suoraan. Mikään, mitä sanot, ei saa minua rakastamaan sinua vähemmän. Ei mikään. Lumi katsoi häntä hetken, sitten pyyhki kätensä housuihinsa ja istuutui nurmikolle. Luuletko, että äitini jätti minut, koska hän ei enää rakastanut minua? Tämä kysymys lävisti hänen rintansa. Ei, kurkun selvittämistä, hän vastasi epäröimättä. Uskon, että äitisi pelkää. Ja kun ihminen pelkää paljon, hän tekee joskus päätöksiä, joita ei itse edes ymmärrä. Luuletko, että hän palaa? En tiedä, mutta jos hän palaa, sinä olet täällä. Ja jos ei, niin kaikki on silti hyvin. Lumi katsoi häntä kirkkain silmin, mutta ei itkenyt. Ja jos jonain päivänä minäkin pelkään, musiikkia lähdetkö sinäkin? Valtteri lähestyi lisää ja otti hänen kädestään kiinni. Minä en lähde pelosta tai mistään muustakaan. Olen jo tehnyt päätökseni, Lumi. Minä olen sinun isäsi, paperilla tai ilman, kenenkään luvalla tai ilman. Musiikkia. Ja jos sinä annat minun olla, haluan, että se on meidän uusi elämämme, aloittaa alusta. Sinä, Iisa ja minä. Lumi halasi häntä tiukasti. Musiikkia. Niitä halauksia, jotka sattuvat kauniisti.
Samana iltana Valtteri puhui uudelleen lakimiehelleen. Hän pyysi häntä nopeuttamaan prosessia, tekemään kaiken tarvittavan adoption virallisen paketin valmiiksi. Ei mutkisteluja, musiikkia, ei pelkoa, hän sanoi. Lakimies, joka jo tunsi tarinan läpikotaisin, suostui. Heillä oli raportit, todistukset, koulun tuki, Lumin hyvä käytös, kodin vakaus. Vain yksi allekirjoitus puuttui, Riinan. Mutta hänen katoamisensa vuoksi tuomari saattoi julistaa vapaaehtoisen hylkäämisen. Oli ennakkotapaus, ja sillä voitiin jatkaa ilman hänen lupaansa. Seuraavat päivät olivat harvinaisen rauhallisia. Musiikkia, Iisa ja Lumi alkoivat tehdä läksyjä yhdessä. He leikkivät puutarhassa, kokkasivat Valtterin kanssa, piiloutuivat kaapeihin, kävivät tyynysotaa. Oli kuin Riinan poissaolo olisi avannut uuden tilan, musiikkia, ei tyhjän, vaan täynnä uusia mahdollisuuksia. Erilaisen perheen, sellaisen, joka ei rakentunut siitä, miten he tulivat, vaan siitä, miten he pysyivät. Eräänä perjantai-iltapäivänä, kun Valtteri pesi autoa, Lumi lähestyi taiteltu paperi kädessään. Haluan, että luet sen, hän sanoi musiikkia ojentaen sen. Se oli pieni kirje kirjoitettu lyijykynällä ja yksinkertaisin sanoin. Rakas isä, en tiedä voinko vielä kutsua sinua niin, mutta niin minä tunnen. Joskus minun on vaikea sanoa, mitä ajattelen, mutta tunteeni ovat vahvempia. Siitä lähtien kun tulin tänne, tunnen, että minulla on paikka, ei vain huone tai sänky. Tunnen, että minulla on joku, joka näkee minut, joka kuuntelee minua, joka välittää minusta. Ja vaikka minulla ei ole sinun vertasi, minulla on sinun rakkautesi, ja se on minulle enemmän kuin tarpeeksi. Jos adoptoit minut, et saa tytärtä, vain vahvistat jotain, mitä me jo olemme. Minä olen sinun tyttäresi, ja sinä olet minun isäni. Rakastan sinua paljon, Lumi. Valtteri jäi sanattomaksi, kumartui, halasi häntä eikä sanonut mitään. Ei ollut tarvetta. Kaikki oli sanottu sillä paperilla. Sinä iltana, ennen nukkumaan menoa, hän laittoi kirjeen kehykseen. Hän ripusti sen toimistoonsa, juuri työpöydän yläpuolelle. Joka kerta kun hän näki sen, hän tunsi jotain erilaista. Se ei ollut ylpeyttä tai tyytyväisyyttä. Se oli jotain syvempää, ikään kuin hän vihdoin tietäisi, kuka hän oli ja miksi hän teki kaiken sen. Ja vaikka tulevaisuus oli edelleen täynnä epävarmoja asioita, tätä uutta alkua ei voinut enää pysäyttää. Talo oli saavuttanut eräänlaisen oudon tasapainon, ikään kuin kaikki tietäisivät, että asiat eivät olleet täysin kunnossa, mutta he silti tekivät parhaansa pitääkseen ne vankkoina. Rutiinit jatkuivat, naurutkin, ja hetkittäin tunsi melkein todellista rauhaa. Valtteri alkoi nähdä valoa niin monen oikeudellisen liikkeen jälkeen. Lakimies ilmoitti hänelle, että tuomarilla oli jo kaikki adoption tarvittavat asiakirjat. Vähän puuttui, hyvin vähän, vain odottaa. Mutta kuten aina käy, kun näyttää siltä, että kaikki on asettumassa paikoilleen, jokin liikahti ja muutti kaiken. Se oli sunnuntai-iltapäivänä. He olivat menneet puistoon, ei siihen tuttuun, vaan suurempaan, jossa oli järvi ja sorsia. Iisa toi polkupyöränsä. Lumi mieluummin juoksi. Valtteri tarkkaili heitä penkiltä sipsipussi kädessään, katsellen kuinka he kaksi leikkivät toisiaan jahtaten. Kaikki näytti olevan hyvin, kunnes Lumi kompastui ja kaatui. Se ei ollut vakavaa, vain pieni naarmu polvessa, mutta se riitti, että hän juoksi istumaan Valtterin viereen. Hän nosti housuaan ja Valtteri alkoi puhdistaa haavaa märällä liinalla, joka hänellä oli repussaan. Sattuuko? Hän kysyi. Vähän, hän vastasi. Olet vahva. Äitini sanoi aina, ettei naarmuista itketä, että kipua kestetään. Ja mitä sinä ajattelet? Että joskus kyllä sattuu, mutta sitä ei sano. Valtteri hymyili hänelle, laittoi laastarin polveen ja kietoi kätensä hänen ympärilleen. Musiikkia. Sillä hetkellä Iisa lähestyi polkupyörällään, hikoillen, nauraen. Olet jo päässyt yli draamasta, hän sanoi Lumille leikillään. Lumi naurahti hiljaa. Menemme jo järvelle. Siellä on vauvasorsia. Mene sinä. Minä tulen kohta, hän vastasi. Iisa polki pyörällään. Lumi jäi istumaan nurmelle katsoen. Saanko sanoa sinulle jotain, hän kysyi yhtäkkiä. Totta kai. Se on salaisuus. En kerro kenellekään, lupaan. Lumi hengitti syvään. Hänen silmänsä olivat kiinnittyneinä lenkkareihinsa. Musiikkia. Hän puhui hiljaisella äänellä, melkein kuin itselleen. Kerran äitini sanoi minulle jotain outoa. En ymmärtänyt sitä silloin, mutta nyt kyllä. Mitä musiikkia se oli? Hän sanoi, että kun synnyin, kukaan ei halunnut kantaa minua. Valtteri rypisti otsaansa. Kukaan, vain
musiikkia hän, ja eräs nainen, joka ei tuntenut minua. Eikä äitisi selittänyt miksi. Hän sanoi, että oli parempi olla kysymättä musiikkia, että on asioita, joita ei sanota ääneen, koska ne aiheuttavat ongelmia. Valtteri nielaisi. Ja oletko ajatellut sitä uudelleen? Lumi nyökkäsi. Kyllä, musiikkia joskus unelmoin, että joku nainen katsoo minua kaukaa. En näe hänen kasvojaan, mutta tiedän, että hän katsoo minua. Ja hänen vieressään on mies. Hänkin katsoo minua, ei sano mitään, on vain siinä. Valtteri tunsi kutinaa rinnassaan, ikään kuin jokin hänen sisällään olisi käskenyt häntä kiinnittämään enemmän huomiota. Mistä tiedät, että se on mies? Koska unessa hän antaa minulle kätensä, ja hänen kätensä ovat suuret kuten sinun. Valtteri vaikeni. Lumi katsoi häntä. Joskus luulen, että äitini ei kertonut minulle kaikkea. Ja haluatko tietää? Kyllä. Valtteri ajatteli. Musiikkia. Hänellä oli kaikki, mitä hän tarvitsi. Valokuva, muistiinpano, DNA-testin tulos, Riinan lausunnot, oikeuden paperit. Mutta hän ei ollut uskaltanut kertoa sitä pelosta, koska hän ei halunnut kuormittaa häntä tarinalla, joka oli raskaampi kuin mitä tyttö voisi kantaa, mutta hän ei voinut enää välttää sitä. Kurkun selvittämistä. Se oli hänen oikeutensa. Musiikkia. Lumi on asioita, jotka ehkä on aika sinun tietää, mutta kerron ne sinulle varovaisesti. Ja jos jossain vaiheessa haluat minun lopettavan, musiikkia kerro vain minulle. Lumi nyökkäsi vakavana. Äitisi, se joka kasvatti sinut, joka oli aina kanssasi, rakasti sinua enemmän kuin kukaan. Siitä ei kiistellä. Mutta hän ei ollut se, joka sinua kantoi kohdussaan. Lumi ei yllättynyt, vain laski päänsä. Hän jo tiesi. Mistä lähtien? En tiedä. Kauan sitten. Hän ei kertonut sitä sanoin, mutta tunsin sen. Nainen, joka sinua kantoi, oli minulle ja Iisalle hyvin erityinen. Hän oli hänen äitinsä. Lumi nosti katseensa hitaasti. Oliko hän sinun vaimosi? Kyllä. Lumi ei reagoinut heti, vain katsoi häntä silmät täynnä kysymyksiä, mutta ei itkenyt. Sitten, olenko Iisan sisko? Sydämestäsi kyllä, mutta on jotain muuta. Isä, joka sinut jätti, joka ei koskaan ilmestynyt, oli mies, joka oli vaimoni kanssa ennen kuin hän ja minä olimme yhdessä. Kukaan ei tiennyt sinusta ennen kuin vuosia myöhemmin, eikä hän sanonut sitä. Kaikki pidettiin salassa. Riina löysi sinut, hoiti sinua, kasvatti sinua, ja hänen ansiostaan olet täällä. Lumi pysyi hiljaa, ei sanonut mitään, sitten kysyi. Tiesitkö sinä? Ei, aluksi sain tietää vähitellen. Ja miksi et kertonut minulle? Koska pelkäsin satuttaa sinua, mutta tiesin sen jo. Valtteri halasi häntä tiukasti, pitkään. Lumi nojasi päänsä hänen rintaansa. Kiitos, että kerroit minulle, hän kuiskasi. Hän puristi häntä tiukemmin. Sinä olet minun tyttäreni. Ei ole väliä, miten aloitit. Tärkeintä on, että olet täällä minun, Iisan kanssa, eikä kukaan aio viedä sinulta sitä. Lumi hengitti syvään. Luuletko, että äitini lähti tämän takia? Ehkä se sattui hänelle enemmän kuin hän sanoi, mutta hän ei lähtenyt sinun takiasi. Sen vakuutan sinulle. Lumi ei enää puhunut, vain halasi häntä ja jäi niin, silmät kiinni. Ikään kuin hän olisi juuri irrottanut repun, jota hän oli kantanut muistinsa alusta asti. Kun he palasivat kotiin, Iisa odotti heitä olohuoneessa. Valtteri astui ensin sisään. Lumi tuli perässä. Iisa meni halaamaan häntä heti. Kaikki hyvin. Lumi hymyili. Kyllä, puhuimme vain tärkeistä asioista. Ja nyt voit tulla katsomaan elokuvaa. Olen jo hoitanut vakavat asiat. Molemmat juoksivat sohvalle. Valtteri tarkkaili heitä keittiöstä, sytytti kahvinkeittimen, musiikkia otti kupin ja samalla kun kahvin tuoksu täytti ilman, hän ymmärsi, että totuus, olipa se kuinka kova tahansa, joskus täytyi tulla esiin, jotta muut asiat voisivat parantua. Musiikkia, oli maanantai-aamu, kaikki näytti olevan kunnossa. Kurkun selvittämistä. Tytöt olivat valmiina kouluun. Valtteri valmisti aamiaista ja talo tuoksui paahdetulle leivälle ja voille. Lumilla oli yllään valkoinen pusero pienillä kukilla ja hiukset sidottuina letille, jonka Iisa oli yrittänyt tehdä hänelle. Siitä ei tullut täydellistä, mutta Lumi ei valittanut. Se näytti yhdeltä niistä tavallisista päivistä, joita viettää paljon miettimättä, missä kaikki sujuu normaalisti, kunnes jokin rikkoo sen. Juuri kun he olivat lähdössä, ovikello soi kerran sitten toisen. Valtteri, jolla oli jo avaimet kädessään, meni avaamaan rauhallisesti kuvittelematta, mitä hän oli näkemässä. Hänen edessään seisoi Riina,
Samat vaatteet yllään kuin silloin kun hän lähti, tummat silmänaluset, hiukset sekaisin, käsissään sellainen Manila-kansio, joita käytetään virallisten papereiden luovuttamiseen, ja kasvot erilaiset, ei kuin joku, joka palaa selitysten kanssa, vaan kuin joku, joka ei enää halua kantaa mitään. Valtteri jäi sanattomaksi. Riina katsoi häntä suoraan silmiin. Meidän on puhuttava, hän sanoi. Tytöt, musiikkia kuullessaan hänen äänensä, juoksivat ulos ruokasalista. Lumi näki hänet ensimmäisenä. Hän pysähtyi portaiden juurelle. Hän ei juossut halaamaan häntä, ei itkenyt, vain katsoi häntä yllättyneenä ja epäluuloisena. Riinakaan ei liikkunut, laski katseensa ja sanoi tuskin kuuluvasti. Anteeksi, musiikkia. Valtteri pyysi tyttöjä menemään autoon. Antakaa minulle hetki hänen kanssaan, hän sanoi. Iisa katsoi häntä sivusilmällä. Lumi ei sanonut mitään, mutta totteli. Kun he olivat yksin, Riina tuli sisään pyytämättä. Hän käveli olohuoneeseen ja jätti kansion pöydälle. Menin etsimään häntä, hän sanoi suoraan. Naista kuvassa, sitä joka oli kanssasi, sitä joka synnytti Lumin. Mitä? Se oli vaikeaa, mutta löysin tiedon, ei hänestä vaan paikasta, jossa hän oli ollut sisällä ennen katoamistaan, yksityisestä psykiatrisesta sairaalasta. Tiesitkö sinä, että hän oli ollut siellä? Ei, sain selville myöhemmin ja menin sinne. Kysyin hänen sairaushistoriastaan. Sain pääsyn osaan tiedostoa. Valtteri avasi kansion. Lääketieteellisiä asiakirjoja, päivämääriä, arviointiraportteja ja kaiken keskellä keltainen paperi taiteltuna musiikkia 4, jossa oli käsin kirjoitettu muistiinpano. Riina osoitti tätä paperia. Lue se. Valtteri luki sen, tunnisti käsialan heti. Se oli Iisan äidiltä, Danielalta, hänen vaimoltaan naiselta, jonka hän niin kauan uskoi vain olleen hiljaa. Mutta ei, se muistiinpano muutti kaiken. Jos luet tämän, olen jo poissa. En tiedä, mitä minulle on tapahtunut, mutta jos joku löytää tyttäreni, haluan heidän tietävän, etten hylännyt häntä. Minut pakotettiin, minulta otettiin kaikki. Hän sanoi, etten voi pitää häntä, että hän sulkee minut sisään, että hän piilottaa hänet ja hän piti lupauksensa. Älkää kertoko hänelle, että rakastan häntä. Älkää kertoko hänelle, että itkin joka yö hänen takiaan. Vain hoitakaa häntä. Tehkää parhaanne siitä, mitä minä pystyin. Musiikkia. Valtteri pudotti paperin pöydälle. Riina katsoi häntä silmät täynnä kyyneleitä. Musiikkia. Kuka hän on? Valtteri kysyi, vaikka hän jo arvasi vastauksen. Eero, oletko varma? Se kirje kirjoitettiin 3 päivää ennen kuin hänet otettiin sairaalaan. Se ei ollut vapaaehtoista, se oli pakkohoito kurkun selvittämistä, ja hän allekirjoitti vastuullisena. Ja miten sait tämän? Maksoin sairaanhoitajalle. En ole ylpeä, mutta en enää välitä. Miksi nyt? Miksi lähdit? Musiikkia. Koska olin hukkumassa. Koska en kestänyt syyllisyyttä. Koska tiesin, että jos olisin hiljaa, olisin osallinen samaan. Ja miksi palasit? Koska näin uutisissa, että Eero on aikeissa tehdä valituksen. Hän haluaa viedä sinulta huoltajuuden. Hän käyttää kaikkea mitä voi, ja sinä tarvitset tätä. Se on ainoa todiste, joka näyttää kuka hän todella on. Ja oletko valmis todistamaan? Musiikkia. Kyllä mitä tahansa, kunhan tuo tyttö ei joudu enää kokemaan samaa. Valtteri jäi katselemaan paperia. Hän ei tiennyt, mitä tuntea. Vihaa, surua, musiikkia, helpotusta, kaikki yhdessä. Ainoa mitä hänelle oli selvää, oli, että tämän kirjeen musiikkia ansiosta tapaus sai täysin uuden suunnan. Tämä paperi ei vain osoittanut, että Daniela ei koskaan halunnut hylätä Lumia, vaan myös sen, että Eero oli manipuloinut kaikkea alusta alkaen. Muutama tunti myöhemmin Valtteri tapasi lakimiehensä, luovutti hänelle asiakirjat, musiikkia. Mies tarkisti ne uudelleen ja uudelleen ikään kuin ei voisi uskoa sitä. Tämä muuttaa kaiken, hän sanoi lopulta. Emme enää puhu vain huoltajuudesta. Tämä on rikos, peitelty sieppaus, laillinen manipulointi, musiikkia. Voimme syyttää häntä virallisesti. Kuinka kauan se voi kestää? Riippuu tuomarista, mutta voin vakuuttaa, että tällä Eeron riski saada huoltajuus on olematon ja adoptio nopeutuu, vahvistuu. Tämä kirje vahvistaa kaiken, ei enää epäilyksiä. Seuraavina päivinä Valtteri valmisteli kaiken. Hän kutsui Riinan, sosiaalityöntekijän, asiantuntijat. He nauhoittivat todistuksia, kokosivat uuden asiakirjan. Kun Eero sai tietää, oli jo liian myöhäistä. Hän soitti, lähetti viestejä. Musiikkia.
Hän jopa ilmestyi talon ovelle eräänä aamuna silmät punaisina ja ääni tiukkana. Mitä sinä teet, Valtteri? Tämä ei jää tähän. Et voi enää uhata minua. Mitä luulet olevasi? Olen se, joka suojelee Lumia ja Iisaa. Sinulta ikuisesti. Sinä tuhoat minun maineen vanhoilla papereilla ja juoruilla. Minä näytän, kuka sinä olet. Ei enempää. Eero katsoi häntä sekunnin, sitten lähti kuin haavoitettu peto. Hän tiesi hävinneensä. Ehkä ei julkisesti, ei vielä, mutta sisimmässään hän jo tiesi. Ja sinä iltana, musiikkia, kun Lumi nukkui pehmolelunsa halaten rintaansa vasten, Valtteri istuutui sängyn reunalle, silitti hänen hiuksiaan ja sanoi hiljaisella äänellä, kaikki tulee olemaan hyvin. Kukaan ei enää satuta sinua, koska nyt totuus on meidän kanssamme, eikä kukaan voi haudata sitä uudelleen. Oikeussali oli täynnä kuiskeita. Se ei ollut mikä tahansa tapaus, vaikka sitä ei ollut julkisesti sanottu, jokin ilmapiirissä tuntui erilaiselta. Ehkä siksi, että Valtterin lakimies astui sisään sinä aamuna määrätietoisesti ja paksu kansio kainalossaan, ehkä Riinan katseen vuoksi, vakava, musiikkia päättäväinen, huulet tiukasti puristettuna ja pää pystyssä. Ehkä Eeron läsnäolon vuoksi, pukeutuneena tummaan pukuun, musiikkia, mutta ilman sitä varmuutta, joka häntä aina ympäröi. Sinä aamuna jokin oli erilaista, ja kaikki siellä olleet tiesivät sen. Musiikkia. Valtteri tuli Lumin ja Iisan kanssa. Molemmat kulkivat käsi kädessä. Hän vei heidät takana olevalle penkille ja sanoi odottamaan siellä oikeusavustajan kanssa. Lumi katsoi häntä rauhallisesti. Hän ei ollut enää se tyttö, joka ei puhunut, eikä myöskään se, joka piiloutui äitinsä taakse. Hän oli kurkun selvittämistä toinen, vahvempi, varmempi, ikään kuin jokainen siinä talossa vietetty päivä olisi antanut hänelle voimaa sisältäpäin. Musiikkia. Kun tuomari astui sisään, kaikki nousivat seisomaan. Hän oli sama kuin edellisessä kuulemisessa, vakavin kasvoin, musiikkia, paksut silmälasit ja kansio, joka näytti painavalta, ei sisällöltään, vaan merkitykseltään. Hän pyysi hiljaisuutta, oikaisi lasinsa ja aloitti. Ensin hän kävi läpi taustatiedot, Valtteri Rantasen adoptiohakemuksen, tilapäisen huoltajuusprosessin, oletetun biologisen isän ilmestymisen, todisteet, lastensuojelun käynnit, todistukset. Sitten hän nosti katseensa. Tänä aikana olemme arvioineet kaikki esitetyt todisteet, mutta viime viikkoina on ilmennyt uusia asiakirjoja, jotka muuttavat tapauksen painopistettä. Riina jännittyi. Eero katsoi eteenpäin puristaen leukaa. Valtteri piti kätensä polvillaan liikkumatta. Tuomari jatkoi. Rouva Riina Niemisen esittämä kirjelmä. Musiikkia. Yhdessä alaikäisen Lumi Niemisen biologisen äidin käsin kirjoittaman kirjeen kanssa paljastaa herra Eero Salon mahdollisen suoran puuttumisen alaikäisen ja hänen äitinsä pakotettuun erottamiseen. Musiikkia. Tämä, jos se todistetaan rikosprosessissa, muodostaisi vakavan rikoksen. Eero liikahti istuimellaan. Hänen lakimiehensä yritti keskeyttää, mutta tuomari nosti kätensä. Tämä ei ole rikosoikeudenkäynti. Musiikkia. Ei. Nyt olemme täällä tekemässä perhepäätöstä. Mutta tämä tieto vaikuttaa kantajan uskottavuuteen, ja alaikäisen suojelu on tärkeämpää kuin mikään biologinen side. Valtteri tunsi sydämensä kiihtyvän. Riina hengitti syvään. Tuomari jatkoi lukemista. Hän mainitsi Lumin psykologisen arvioinnin, yhteiselon Iisan kanssa positiivisen vaikutuksen, musiikkia, terveen emotionaalisen ympäristön, koulun suositukset. Kaikki viittasi samaan. Tuomari laski silmälasinsa. Kaiken tarkistamisen ja alkuperäisen adoptioäidin hylkäämisen, herra Rantasen vapaaehtoisen osallistumisen vanhempana ja alaikäisen ilmeisen hyvinvoinnin huomioon ottaen hän piti tauon. Tämä tuomioistuin hyväksyy lopullisesti Lumi Niemisen adoption herra Valtteri Rantasen lailliseksi lapseksi. Riina puristi silmänsä kiinni. Valtteri jähmettyi sekunniksi. Sitten hän puristi nyrkkinsä musiikkia, ikään kuin hänen olisi pitänyt koskettaa hetkeä tietääkseen, että se oli totta. Eero nousi yhtäkkiä. Musiikkia. Tämä on pilkkaa. Se kirje on väärennös. Ei ole todisteita. Se on sana sanaa vastaan. Tuomioistuin on jo päättänyt, tuomari sanoi nostamatta ääntään. Jos haluatte valittaa, tehkää se laillisia teitä, mutta toistaiseksi olette hävinneet tapauksen. Eero halusi sanoa jotain muuta, mutta hänen lakimiehensä pysäytti hänet. Hän kuiskasi jotain korvaan. Musiikkia. Sitten vastahakoisesti hän sai hänet istumaan uudelleen. Tuomari sulki kansion, löi pöytää nuijalla.
tapaus on suljettu. Ihmiset salissa alkoivat liikkua. Jotkut lähestyivät onnittelemaan lakimiestä. Toiset jäivät istumaan musiikkia ymmärtämättä, mitä he olivat juuri todistaneet. Valtteri käveli tyttöjen luo. Lumi katsoi häntä suurilla silmillään odottaen hänen puhuvan. Se on virallista, hän sanoi. Olet minun tyttäreni laillisesti, musiikkia ikuisesti. Lumi hymyili, halasi häntä tiukasti. Sitten hän katsoi Iisaa, ja he kaksi halasivat myös toisiaan, kun he olisivat yksi ruumis, ikään kuin kohtalo olisi vihdoin antanut heille saman sukunimen. Riina lähestyi myöhemmin. Kiitos, että palasit, Valtteri sanoi hänelle. Se ei ollut minun vuokseni, se oli hänen vuokseen. Musiikkia, silti, kiitos. Nyt on jäljellä vain yksi asia. Mikä? Riina katsoi häntä vakavana, sitten hymyili. Tuskin musiikkia juhliakseen. Ulos oikeustalosta tullessa aurinko paistoi jo korkealta. Musiikkia. Kadulla oli ihmisiä, autot tööttäilivät kaupungin normaalia melua, mutta heille se päivä ei ollut enää yksi muiden joukossa. Musiikkia. Valtteri käveli käsi Lumin olkapäällä ja toisella kädellä pitäen Iisan kädestä. Musiikkia. Riina käveli takana hiljaa katsellen näkyä, ikään kuin hän voisi vihdoin hengittää. Sinä iltana kotona he söivät kakkua. Valtteri tilasi sellaisen, jossa oli suklaakirjaimilla teksti. Tervetuloa virallisesti, Lumi. Musiikkia. Tytöt huusivat innoissaan. Oli valokuvia, naurua. Valtteri otti kuvan, jonka hän sitten tulosti ja kiinnitti jääkaappiin. Siinä olivat kaikki neljä, musiikkia hymyillen. Riina taustalla kuin hyvä varjo. Iisa irvistellen. Lumi keskellä, kädet Valtterin ympärillä. Ne eivät olleet enää lupauksia, eivät enää papereita, eivät enää epäilyksiä. Se oli perhe, jota kukaan ei odottanut, mutta joka oli musiikkia siinä, täydellinen, todellinen. Illan lopussa Lumi lähestyi Valtteria jotain kädessään. Se oli piirustus, talo, 2 tyttöä, puu ja mies kravatti kaulassa ja valtava hymy. Olenko musiikkia, se minä? Hän kysyi. Kyllä, ja se puu olet sinä myös. Miten niin puu olen minäkin? Koska puut eivät lähde, ne ovat aina musiikkia siinä. Valtteri nosti hänet syliinsä, antoi hänelle suudelman otsalle ja lupasi itselleen, että tapahtui mitä tahansa, se talo ei enää koskaan hajoaisi, koska nyt he olivat vihdoin täydellisiä, eikä kukaan aikonut viedä sitä heiltä.